Terve vaan kaikki. Aloitellaan. Eli mä olen Simo Järvelä, vieressäni on Niina Niskanen. Me ollaan täällä puhumassa erilaisista larppien toteutustavoista. Tässä taustalla on meidän vanha neonhämäräkampanja ja tällä hetkellä pyörivä Tonni Stiflat-kampanja. Nämä molemmat kaupunkilarppikampanjoita ja niiden pohjalta tässä ikään kuin ensisijaisesti puhutaan. On kuvia esityksessä. Ne on pääasiassa Tuomas Puikkosen käsialaa. Myös eräs yksittäinen kuva on Suvi Korhosen käsialaa, eli kiitokset siitä heille. Meidän esityksen hyvin ylimalkainen nimi johtuu siitä, että tämä on oikeastaan kokoelma erilaisia tekniikoita, erilaisia toteutustapoja. Ja poikkeava viittaa siihen, että meidän nähdäksenne pelit usein toteutetaan tradition voimalla, eli pelejä tehdään niin kuin niitä on aina ennenkin tehty. Ja ne on joskus lähtenyt jollain perusteella liikkeelle ja niitä on sitten toteutettu silleen miettimättä sen sun kauheasti kummemmin, että onko tämä nyt hyvä tapa toteuttaa. Ja tosiaan tämä nyt on ehkä sisältö pikkasen muuttunut siitä, mitä siinä ohjelmakuvauksessa on, mutta koettakaa kestää. Aiheita on muistaakseni 7 erilaista, eli me joudutaan käymään ne aika tässä pikapuoliin läpi. Jokainen niistä aiheista on semmoinen, niistä oikeasti voisi puhua 2 tuntia kustakin, joten vähän pintaraapasuksi jää, mutta sillä mennään. Tarkoitus siis näillä on, ei sanoa, että nämä ovat ne oikeat tavat tehdä pelejä, vaan lisätä vaihtoehtoja työkalupakkiin, jotta pelijärjestäjät voi tehdä valintoja, että miten tämä homma kannattaa tehdä. Yleisesti ottaen niin aika paljon on kyse semmoista brain timeista, että onko miettinyt ne asiat läpi, mikä oikeasti toimii, millaisen pelin haluaa, mitkälaiset toteutuskeinot niitä tukee, niitä tavoitteita. Jos ei ole aikaa itse kelata sitä hommaa läpi kunnolla, jolla se sillä suhteessa vakuuttuu, että jees, tämä tulee toimii, niin sitten kannattaa kopioida jostain. Jos ei ole aikaa oikeasti edes kunnolla käydä läpi, mitä muut on tehnyt ja kopioida sieltä, niin sitten voi mennä traditiovoimalla. Tehdä vaan silleen kuin aina ennenkin, mutta oikeasti se voi olla sekä työlästä aikaa viepää, että tuottaa huonon lopputuloksen. Eli kannattaa käyttää aivoja aika paljon ennen kuin lähtee tekemään, jos vaan suinkin ehtii. Muuten niin meidän näkemys oikeastaan se, että se juonitaso, tarinataso ja muuta, niin ei ne tee vielä yksinään hyvää peliä. Paljon ratkaisevampaa on se, että millaisia ne rakenteet siellä pelin takana on, millaisia toteutuskeinoja siinä on, miten ne elementit suhteessa toimii. Ne antaa sille kokonaisuudelle merkityksen, että se oikeasti sitten voi pelaajat saada siitä kiksinsä. Sitten kannattaa muistaa se, että ihan yleisesti ottaa, että kaikki nämä toteutuskeinot, ne valinnat, mitä tekee, ne on aina jollain tavalla poliittisia. Teitte sen valinnan tietoisesti tai ette, niin jollain tavalla se teidän tuotoksenne kuvastaa teitä. Mitä paremmin te onnistutte teidän omassa designissanne, sitä enemmän se kertoo teistä pelin toteuttajina, pelin tekijöinä. Eli teitä arvioidaan myös ihmisenä sen mukaan, millaisia ratkaisuja te teette. Eli se on niin kuin menee julkiseen arvioon ja sen mukaan kannattaa niitä valintoja myös osittain tehdä. Okei, ensimmäinen aihealue. Meillä on sukupuoliroolit. Monissa peleissä edelleenkin noudatellaan kohtalaisen perinteisiä sukupuolirooleja, eli miehet pelaa tällaisia vallankäyttäjiä, väkivaltaisia hahmoja, perheenpäitä, niillä on poliittisia juonia, ja naisille jää nämä vaimot ja sovittelijat, prostituoidut, heitukat, tämän tämmöiset. Mutta meidän mielestä ei ole minkäännäköistä syytä toisintaan näitä tämmöisiä aikansa eläneitä ja luutuneita sukupuolistereotypioita ja rooleja. Tämä on valintakysymys ja kannanotto, joka me pelinjohtajana tehdään silloin, kun me lähdetään luomaan tietynlaisia hahmoja meidän peliin. Me lähdettiin miettimään Simon kanssa, että minkälaisia hahmoja me ollaan pelattu itse, joissa tämmöinen stereotypia näkyy. Simon listalta löytyy promootiokiertueen pomo, kuningas, herrasmies seikkailija, hirviön metsästäjä, pappi, mafiapomo, velho, merikapteeni, tavoiteltu poikamies. Multa löytyy esimerkiksi vaimo, naimaton neito, piika, hovinainen ja tosi monta prinsessaa. Eli niin kuin tästä näkee, että nämä mieshahmot, ne niin kuin mahdollistaa peliä. Ne käyttää valtaa, ne on aktiivisia. Nämä naishahmot taas, ne on passiivisia ja niiden mahdollisuudet toimia on rajoitetut sen takia, koska ne on naisia. Eli
mä en sano sitä, että nämä pelit, jos me ollaan pelottuneet, että hahmoja olisi huonoja tai että hahmot olisi sinänsä ollut huonoja, mutta nämä listaukset kertoo silti mun mielestä aika paljon. Meidän mielestä tämmöinen pelimahdollisuuksien typistäminen sukupuolen perusteella on laiskaa, vanhakantaista ja seksististä. Se rajoittaa naisen ja myös miehen mahdollisuuksia kokea uudenlaisia asetelmia ja teemoja peleissä. Sen takia meidän mielestä sitä ei pidä tehdä. On syytä siis harkita poistavansa pelistään tämmöiset sukupuolistereotypiat ja rikkoa rajoja. Eli nyt ei ole siis kysymys siitä, että laitetaan naispelaaja tai annetaan naispelaajalle vaihtoehto pelata mieshahmoa, jotta se saa käyttöönsä nämä kaikki teemat ja toiminnot. Se on ihan eri asia. Vaan kysymys on siitä, että sukupuolella ei ole mitään merkitystä, eikä sitä käytetä perusteena mihinkään. Eli pointti on, että jokaisella pelaajalla on mahdollisuus pelata mitä tahansa teemoja, asemaa ja tunnelmia sukupuolestaan riippumatta, miten ikinä hän itsensä identifioikaa. No miten käytännössä esimerkiksi tämän voisi tehdä? Meillä tässä aiemmin mainitussa Neonhämärä-kampanjassa ja nykyisessä Tonnin Stiflet-kampanjassa tehtiin sillä tavalla, että hahmojen sukupuolta ei ollut määritelty siinä vaiheessa, kun pelin kotisivut tuli julki. Neonhämärässä kaikki hahmot oli sukupuolettomia. Niistä kerrottiin etunimen ensimmäinen kirjain ja sukunimi. Ja Stifloissa jokaisella hahmolla oli sekä naisen että miehen etunimi ja sukunimi. Ja siinä mentiin vielä niin pitkälle, että mä nimenomaan halusin sen typologisen erottelun, että ei silleen, että hahmoluettelossa on jokaisen hahmon kohdalla ensimmäiseksi miehen nimi ja sitten naisen nimi, vaan ne vuorottelee silleen, että ihan oikeasti niin kuin yritetään päästä eroon siitä, että miehet on ensin ja mieshahmo on niin kuin se ensisijainen tai naishahmo on ensisijainen johonkin tiettyyn teemaan. Me valitaan pelaajat, tai on valittu pelaajia hahmotoiveiden perusteella. Ja yritetään tahallaan vähän rikkoa sitä kaavaa. Eli esimerkiksi Tonnin Stifloissa meillä oli yksityisetsivä, tämmöinen angstinen yksityisetsivä noir maisemassa. Me tehtiin siitä nainen ihan tiedossa tahallaan. Lisäksi, koska pelaaja halusi pelata sitä prostituoidusta, me tehtiin mies. Ja pirtupomoista kahdesta me tehtiin naisia kummastakin. Ja tämmöiseksi kauniiden tavaroiden myyjäksi ja esimerkiksi leipuriksi me laitettiin kummankin miehet, koska ne toivo myös niitä hahmoja. Tämä ei siis kuitenkaan ole itseisarvo, eli sen takia mä aina sanon tässä perässä, että koska ne toivo niitä. Eli ei, meidän mielestä ei kannata lähteä niin kuin tämä aate etunenässä, vaan pelaajien toiveet etunenässä, koska se on kuitenkin tärkeintä, tai jos ei tärkeintä, niin ainakin tärkeimpien joukossa siinä, että miten se peli onnistuu ja minkälainen pelikokemus niille pelaajille tulee. Sitten me lähdettiin ihan siitä, että me tarvittaessa puututaan siihen, millä tavalla pelissä pelaajat tai hahmot puhuu sukupuolesta. Eli esimerkiksi minkälainen blokkaaminen tai vähättely sukupuolen perusteella ei ollut sallittua. Ei voi käyttää sellaista, että no mennään me nyt miesten kesken sopimaan tämä, ei. Tai että no tämä on naisten juttu, et sä ymmärrä, ei. Tai naiset on sellaisia, miehet on tämmöisiä, ei. Eli mä en tiedä, että menikö tämä nyt jo vähän liian pitkälle, mutta yksi pelaaja oli kirjoittanut omaan hahmodokkarinsa silleen, että jotenkin se koski hänen hahmonsa. Hän oli siis mieshahmo ja toinen miespuolinen ystävä. Ja jotenkin siinä oli niin, että eihän me nyt rikota hyvää ystävyyttä me naisen tähden. Ja mä puutuin jopa siihen siten, että mä korjasin, että rakkauden tähden. Koska me ei haluta, niin kuin, mä uskon, että tämmöiset erot piilee siellä kielessä, me ei edes huomata, kun me puhutaan niin. Ja ne vaan vahvistaa niitä stereotypioita. Jonkun mielestä on ehkä liioittelu, mutta jos siihen on mahdollisuus, niin me ollaan puututtu sit jopa siihen. Miten tämä sitten toimi pelissä? Tästä me ei ole saatu kauheasti palautetta täydennä, jos mä oon väärässä, mutta mä muistan yhden kerran, kun pelaajat huomautti, että eräs avustajahahmo oli käyttänyt tällaista naisia vähättelevää kieltä. Se johtui varmaankin siitä, että me pelinjohtajina oltiin unohdettu briefata tälle avustajalle tämä meidän periaate. Eli siinä mielessä se rakenteellinen vika oli meidän, mutta pelaajat siis kiinnitti huomiota tähän asiaan, mikä oli mun mielestä hyvä. Onko sulla tähän jotain lisättävää? No, musta on aika selkeää, että jos se pelaajilla särähtää korvaan, niin silloin jonkinasteinen onnistuminen siinä niin kuin pelin yleisessä tasossa on pakko olla siellä
koska jos se olisi vakiintunutta, niin ne ei olisi huomannut sitä. Jes. Tonnin Stifloista me huomattiin, no ehkä myös osin neonhämärässä, mutta tämä on meidän tuoreempi kokemus, semmoinen kuitenkin nais- ja miespelaajien ajautuminen tietynlaisiin käytösmalleihin. Eli mieshahmot rupesi kallistumaan sellaiseen väkivaltaiseen aktiivisempaan toimintaan, ja naisilla ehkä, naishahmoilla sitten painottu ehkä enemmän tämmöiset ihmissuhde, tunnejuonet ja jonkinnäköinen passiivisuus. Onko tämä huono ja miksi näin kävi? Mä en tiedä. Voisiko olla, että ihmiset on vaan tottunut pelaamaan täällä tietyllä tavalla? Että naishahmon on vaan helpompi ja naispelaajan niin kuin esimerkiksi olla toimimatta. Tai sen sijaan, että se lähtee metsästään jotain hirviöitä, niin se keskittyy siihen nurkassa itkevään tyyppiin. Voi olla. Ja onko miehen vastaavasti sit helpompi kokeeksi se jotenkin, että toiminta on mun juttu ja jos mä menen paijaamaan tota, niin se ei ole jotenkin hyvä. Mä en tiedä, mä en osaa sanoa. Olisiko me voitu pelijohtajana tehdä jotenkin paremmin? Mitä meillä olisi mennyt tehdä, että me oltaisiin saatu se tasottumaan? Tähän mä en osaa vastata. Nämä on nyt tällaisia tässä vaiheessa esiin tulleita mielenkiintoisia kysymyksiä. Että miten voi niin kuin tukea sitä mahdollistamista, monipuolisten roolien mahdollistumista? Jos nyt me halutaan pelijohtajana lähteä kääntämään näitä stereotypioita ja rikkomaan näitä rooleja, niin on varottava sitä, että ne stereotypiat toistuu, vaikka roolit vaihtuu. Et ei käy esimerkiksi silleen, että nainen hallitsijana se onkin heikko ja miespuolisten neuvonantajien sätkynukke, tai että strategina nainen olisikin epäpätevä tai kokematon, tai että miesprostituoitu onkin yhtäkkiä koominen eikä traaginen, tai että jos nainen on mafiapomo, niin se on kiivennyt reittä pitkin eikä omilla ansioillaan, tai että yksinhuoltajamies ei osaa laittaa ruokaa. Siis tämmöiset niin kuin stereotypiat voisi niin kuin jättää ja sen sijaan keskittyä niihin teemoihin. Kyllä ne teemat pysyy. Haasta itseäsi ja haastetaan myös meidän pelaajia siinä. Yksi lajityyppi, jota mä mietin tässä yhteydessä erityisesti, on histel. Käsittääkseni, en siis itse ole histel-pelaaja varsinaisessa merkityksessä. Heille on ilmeisesti tärkeää mahdollisimman tarkka niin kuin historian rekonstruktio. Koskeeko se myös sukupuolta? Mitä tapahtuu, jos histelpelissä käännetään sukupuolet? Onko täällä joku histelpelaaja, joka haluaa sanoa tähän mielipiteensä? Ehkä ei tai ei halua sanoa, mutta se kiinnostaisi. Onko tarpeen, että histelpelissä naiset laittaa ruokaa ja miehet tulee sotimasta? Mitä siitä poistuu, jos näin päin ei ole? Onko tärkeää pitää se perinteinen roolitus siellä? Sitä voi miettiä. Tonnin Stiflat on siinä mielessä histeria, että me ollaan 20-luvulla ja pyritään olemaan faktoista tarkkoja, mutta se ei ole itseisarvo. Historia palvelee meitä, me ei palvella historiaa. Eli sen takia meidän oli helppo tehdä Tonnin Stifloissa just näin. Eli millään sukupuolella ei ole merkitystä. Sitten jos lähdetään miettimään sellaisia asioita, kuten että no käviks naiset sitten armeijaa, niin me ei myöskään lähdetty luomaan vaihtoehtohistoriaa, eli kirjoittaa uudestaan sitä, että naiset oli sodissa ja näin poispäin. Jos hahmosi on nainen ja halusi olla sodassa, niin hyvä se oli siellä. Ja sitten ohitetaan tämmöiset siitä koituvat suuret ongelmat. Niitä oli niin kuin meidän ratkaisu, niitä on varmasti myös monia muunlaisia ratkaisuja. Mutta kun meille oli niin tärkeää saada nämä roolit, sukupuolet niin kuin tasatilanteeseen. Siis mä voisin sanoa, että Stifloissa siis tämä sukupuoliasia ei ollut pelin teema. Se ei ollut asia, jota me halutaan käsitellä tässä pelissä ikään kuin temaattisesti, mutta se oli hyvin keskeinen design-periaate, miten me haluttiin se peli toteuttaa. Eli se peli ei ole kanava käsitellä näitä kysymyksiä, mutta se on se, miten me halutaan, että se peli toteutuu. Just näin. Ja tämän paasauksen jälkeen lopuksi tähän aiheeseen mä halusin sanoa vielä, että totta kai me voidaan tehdä myös peli, jossa me käytetään näitä perinteisiä sukupuolirooleja. Alistetaan vähän naisia ja miehet neuvottelee siellä suljettujen ovien takana. Mutta pelinjohtajina meidän täytyy tiedostaa, mitä me ollaan tekemässä. Ja tietää, että miksi me valitaan tämmöinen tyyli toteuttaa se peli. Ja myös kommunikoida se pelaajille. Kerrotaan meidän kotisivuilla, että tässä pelissä on tämmöiset sukupuoliroolit, koska mikä ikinä se syy sitten onkaan, toivottavasti se on hyvä. Ja miksi me operoidaan tämmöisillä vanhakantaisilla rooleilla, mihin se peli pyrkii, minkä takia niitä käytetään. Pelaajilla on oikeus tietää tämä ja sillä on niille merkitystä.
Sano vielä tuosta kuvasta vähän, mitä tuossa. Tässä on masan kapakassa meidän hahmoja. Eli siinä on vasemmalla on itse masa, kapakan pitäjä. Hahmo on varsin androgyyni, pelaaja on nainen. Sitten siinä on Pirtu kuningatar Alma Vainio. Sitten siinä hänen vieressään on hakattuna juoksutyttö Katri Nurminen. Vaatteesta näkyy, että siinä on, ei ole välitetty siitä, miten tytön pitäisi pukeutua. Ja sitten siinä oikealla, kuka siinä nyt onkaan? Siinähän on Lauri. Joo, eli meidän ehkä androgyynein hahmo. Hahmo on mies, en tiedä kuinka pelaaja itse itsensä identifioi, eikä sillä ole meille myöskään merkitystä. Mutta on, niin kuin tässä nyt näkyy, semmoinen aika hyvä kirjo meidän pelin erilaisia hahmoja. Niin jos tulee jotain, niin missä välissä vaan, niin mä päätän niin nopeasti näköjään, että on aika. Erityisesti koska. Joo. Eli koska me tosiaan siirrytään seuraavaksi eri aihepiiriin, niin jos on just tästä, niin tämä on semmoinen hyvä hetki ottaa kommenttia tai muuta. Mutta myöhemminkin niin voi, siis lopuksi. Lopuksi voi kans. Hyvä, eteenpäin. Työpajat. Eli workshoppaus. Eli tämä on, tämmöiseksi kutsutaan kasaa erilaisia harjoitteita, joilla pyritään treenaamaan jotain juttuja ennen peliä tai saavuttaa joku tietty sopiva mielentila, rikkoa jotain raja-aitoa ja tämmöistä. Näitä eri metodeita on hirvittävä litania, niitä on kehitelty larppeja varten tosi paljon. Sitten niitä on omaksuttu teatteripuolelta, kaiken maailman improharjoituksia ja kaikkea muuta. Se kirjo on valtava. Mutta se pointti, mikä mun nähdäkseni näissä kaikissa on, niin nämä on aika lyhyitä harjoituksia, jotka tehdään ennen peliä, jotta siitä pelistä tulisi parempi. Eli joko tosiaan harjoitellaan vaikka pelin mallintamismenetelmiä, että miten nämä nyt ihan oikeasti menee, tai tehdä jotain luottamusharjoituksia pelaajien välillä, jotta niin kuin saataisiin yhteisöllisyys vähän lähemmäs, tai sitten niin kuin, että uskaltaisiin heittäytyä tai muuta tämmöistä. Toimiiko nämä? No niin, sitä on tietysti vaikea todentaa, koska ei koskaan tehdä mitään kunnollista testausta asiasta, mutta pääsääntöisesti yleensä pelaajat tuppaa niistä pitämään, ainakin tietyn tyyppisestä. Sitten on ne semmoiset seuraleikkimäiset, missä jotenkin on semmoista nolousaspektia mukana, jotka sitten jakaa enemmän koulukuntaa, että pitääkö niistä vai ei. Mutta pääsääntöisesti kyllä mä nyt lähtisin siitä, että asioiden harjoittelu tekee, niin kuin se auttaa, niin se on parempi sen jälkeen. Stiflossa me hoidettiin tämä homma sillä tavalla, että meillä oli yksi esitapaaminen ennen peliä pari kuukautta ennen kampanjan alkua. Se oli etukäteen jo määritelty pakolliseksi. Eli jos ei pystynyt silloin tulemaan ja osallistuu kaikkiin peleihin, niin ei tullut valituksi pelaajaksi. Samoin jos sieltä sitten oli sairauden takia pois, niin kuin eräälle kävi, niin me vähän muutettiin sen roolia avustajampaan suuntaan ja siirrettiin juonia vähän muille hahmoille. Tämä on, siis kuvastaa nyt sitä, että kuinka tärkeäksi me se koettiin, että on paikalla siellä esitapaamissa ja käy ne työpajaharjoitteet läpi kaikkien muiden kanssa. Meillä oli Stifloissa karkeasti ottaen kaksi tavoitetta, minkä takia me tehtiin se näin. Eli ykköstavoite on se, että pelaajat pääsee tutustumaan omiin hahmoihinsa ja toisiin hahmoihin ennen peliä. Eli siinä vaiheessa, kun ne rupeaa kelaamaan sitä hommaa, niin ne pääsee niin kuin konkreettisesti vähän testailemaan ja kokeilemaan ja saadaan se niiden luova koneisto käyntiin niin kuin mieluummin vähän aikaisemmin kuin just 3 päivää ennen peliä. Ja sitä katsoi tietysti sit niin kuin stressi siitä, että millainen tämä mun hahmo on, niin vähenee. Toinen tavoite, opetellaan ja harjoitellaan meidän tähän nimenomaisen kampanjan haluttuun pelityyliin liittyviä juttuja. Eli me lähdettiin siitä, että se mitä me tavoitellaan, meidän visio on sen verran vaativa, että ei se jokaiselta pelaajalta tule onnistua ihan lonkalta. Me tiedettiin se ihan suoraan, kun me mietittiin, että mitä me halutaan, niin me tajuttiin, että ei tämä onnistu meiltäkään suoraan lonkalta. Niin ehkä asialle pitäisi vähän jotain tehdä.
aina näihin liittyy tosiaan semmoinen myös pelaajiin tutustuminen, koska meillä oli aika paljon pelaajia, jotka ei tuntenut entuudestaan toisiaan, joita mekään ei ollut koskaan tavattu. Eli tämä tutustuminen ja ryhmähengen luominen, nämä on ehdottoman tärkeitä juttuja, mutta mä ajattelin, että ne tapahtuu siinä samalla, kun kokoonnutaan yhteen, vietetään päivä yhdessä ja näin. Niin sitä varten meillä ei ollut erillisiä harjoituksia, mutta se oli keskeinen funktio koko esitapaamisella. Hahmoihin tutustumisellekaan meillä ei ollut suoranaisesti omia harjoituksia, mutta me käytännössä ne kaikki harjoitukset, niin ne tehtiin hahmoissa. Eli ne koostui erilaisista skenaarioista, menen kohtaisin vähän tarkemmin, ne tehtiin hahmoina. Eli ei pelaajina, vaan hahmoina, jolloin ne pääsee testaamaan niitä hahmojaan ja sitä kautta tutustuu niihin. Eli tosiaan nämä harjoitukset oli siis kaikki käytännössä erilaisia in-game-kohtauksia hahmojen välillä, joihin oli sitten, me annettiin pohjustus, me jaettiin ne pieniin porukoihin, annettiin alkuasetelma ja pidettiin lyhyt pohjustus siihen, että okei, mitä tällä kertaa tavoitellaan, mikä on tämä homman juju, mitä tässä ollaan tekemässä. Ja me valittiin, koska aika on tosi rajallinen, nämä workshop-metodit vievät oikeasti hiivatisti aikaa. Meilläkin meni 8 tuntia siihen päivään ja me ehdittiin kuitenkin 4 harjoitusta tai jotain tällaista. Mutta 3 asiaa, mihin me haluttiin erityisesti panostaa, oli hienojakoinen sosiaalinen kommunikaatio ja kanssakäyminen pelaajahahmojen välillä. Hahmojen väliset valtarakenteet ja toisten pelaajien hahmokonseptien tukeminen. Hienojakoista sosiaalista pelaamista se harjoitus meni sillä tavalla, että oli tosiaan tietty kohtaus ja sitten se sama kohtaus pelattiin 3 kertaa peräkkäin, niin että ensin se pelattiin normaalisti. Sen jälkeen se pelattiin tosi räikeästi ja ylivetäen ja sitten viikaksi mahdollisimman hienovaraisesti. Jotta siinä niin kuin pelaajat sai tuntumaan siihen, että miten mun hahmoni käyttäytyy ikään kuin hienovaraisemmin tai räikeämmin, samoin myös sitä luottamusta siihen, että mä nyt pystyn tulkitsemaan myös kanssapelaajani mahdollisimman hienovaraisia pieniä vihjeitä, ja se sama informaatio ikään kuin välittyy. Ei tarvitse vääntää rautalankaa, että niin kuin homma menee jakeluun. Eli hyvin yksinkertainen harjoite, mutta se pointti on niiden eri suoritusten välinen kontrasti. Valtarakenteita taas käytiin sillä tavalla, että jälleen jaettiin porukoihin, annettiin eri asetelma. Sitten pelattiin se kohtaus. Sitten se pelattiin taas uudestaan se kohtaus, mutta siinä annettiin pelaajille välissä jotain tietoa, joka muuttaa sitä asetelmaa. Eli periaatteessa ne näennäiset, tässä lähdettiin siitä, että kyllä jengi osaa sen pelata, kun joku on pomo ja joku on se kakkosmies ja joku vaan juoksupoika, niin ne osaa kyllä sen pelata. Mutta mitä sitten semmoinen, kun se konteksti muuttuu näiden välillä, että selviääkin, että kaikki tietää, että oikeasti se homman sössi toi tyyppi tuolla tai jotain muuta. Ja sitten se pelattiin tosiaan uudestaan ja katsottiin, että miten ne kontekstuaaliset ja tietopohjaiset jutut muuttaa sitä oikeita valtasuhteita ja sitä dynamiikkaa. Tämä myös pelattiin sen hienojakoisuusharjoituksen jälkeen, jolloin ikään kuin tavoite on se, että jengille pystyy pelaamaan sitä vähän niin kuin implikoimaan niitä juttuja vähän hienovaraisemmin. Sitten se 3. tärkeä aihe kokonaisuus oli siis tämä toisten pelaajien hahmokonseptin tukeminen. Eli me muutenkin tässä pelissä on niin kuin tavoitteena se, että ei pelkästään tuijoteta omaa napaa, kun pelataan, vaan yritetään huomioida se, että mitä tuo toinen tyyppi yrittää tuossa tehdä, millainen hahmo se on, mikä mun hahmon suhde siihen, mitä mä voin huomioida sen, että sen hahmon pitäisi olla tuollainen. Se on niin helppo ryöstää toisten peli, kun ei vaan piittaa siitä, mitä ne yrittää duunata. Se, miten me tämä tehtiin, oli se, että jälleen kerran pelattiin näitä skenaarioita läpi sitten vuoroteltiin sitä, että kuka siinä on fokushahmona. Et jos siinä oli 3 hengen ryhmiä, niin sitten se vedettiin sama kohtaus 3 kertaan, mutta se, että kuka on fokushahmo ja kenen peliä siinä pyritään mahdollisimman tehokkaasti tukemaan, kenen hahmokonseptia korostaa, niin se sitten vaihtui. Ja jälleen kerran siinä sitten
Sitten aina näiden jokaisen jälkeen sitten aina tietysti oli semmoinen lyhyt keskustelu siinä ryhmässä, että miten meni, miten toimi, huomattiinko se ero, mitä olisi voinut tehdä toisin. Tämmöinen lyhyt retrospektiivi siitä. Niin, siinä oli nämä meidän Tonnin Stifloissa käyttämät työpajaharjoitteet pähkinänkuoressa. Vaihtoehto olisi ollut miljoona, aikaa ei. Ja lähtökohtaisesti, niin jos pelin koko se mitenkään sallii, niin emme lähde jatkossa tekemään yhtäkään peliä, jolloin jonkinasteisia työpajaharjoitteita. Suosittelen vahvasti. Olisiko ollut kysymyksiä tähän aiheeseen? Mä puhun nyt vähän metaohjeista. Kun me kaikki pelinjärjestäjinä kirjoitetaan hahmoja, meidän hahmotiedostoista saattaa löytyä esimerkiksi seuraavanlaisia lauseita. Sinusta tuntuu, että asiat eivät kuitenkaan ole niin mustavalkoisia, kumpa muutkin ymmärtäisivät sen. Liisa tunnetaan erittäin diplomaattisena tyyppinä. Sinua kiinnostaa erityisesti se, miksi talon vahtimestari pitää kellarin ovea lukossa. Ne on kaikki rivien välejä. Näissä rivien väleissä yritetään sanoa pelaajalle, että mihin suuntaan sen kannattaa suunnata toimintaansa. Mitä kannattaisi tökkiä, siellä olisi ehkä toimintaa, siellä voisi olla joku juoni. Mutta ne on rivien väleissä joskus aivan turhaan. Kirjoita ne sen sijaan auki metaohjeiksi seuraavaan tapaan. Älä siis puhu näistä mustavalkoisuuksista löpöhöpöä, vaan sano, että tuo hahmosi kautta pelitilanteisiin erilaisia näkökulmia ja sävyjä. Ja jos Liisa on diplomaattinen tyyppi, niin sanotaan, että pyydä Liisalta apua jengien väliseen tulehtuneen konfliktin ratkaisemiseen. Eli siis tue Liisan hahmokonseptia. Ja jos kellarista puhutaan, laitetaan, että murtaudu kellariin. Eli metaohjaajalla voi ohjailla peliä haluamansa suuntaan ja saada asioita tapahtumaan. Ja niillä voi tuoda peliin kohtauksia, erilaisia temaattisia kysymyksiä, pelityylivalintoja, hyödynnettävää metatietoa ja niin edespäin. Eli jos ajatellaan näytelmäkontekstissa, niin pelinjohtaja ohjaa peliä. Pelinjohtaja on ohjaaja käyttämällä näitä erilaisia metaohjeita. Eli kun tarkoitus on kuitenkin se, että pelaaja löytää sieltä rivien välistä ne ohjeet ja toimii niiden mukaan, niin ne kannattaa meidän mielestä joskus kirjoittaa suoraan auki. Eli esimerkiksi jos me suunnitellaan juonia tapahtuvaksi metaohjeiden perusteella. Esimerkiksi me ollaan propattu kellariin salainen laboratorio ja siellä on muutama kuollut tutkija. Ja sitten me vaan laitetaan rivien väliin, että sua kiinnostaa se kellari. Niin voi olla, että se koko kohtaus jää toteutumatta ja kaikki vaiva on nähty aivan turhaan, koska pelaaja ehkä tajuu, että se on merkittävä. Tai pelaaja ei ehdi tekemään sitä juonta, koska se keskittyy johonkin toiseen juonilinjaan. Eli pelaaja ei tässä välttämättä pelaa väärin tai huonosti, vaan kysymys on niin kuin pelisuunnittelun ongelmasta silloin. Siis tietysti pelaaja voi myös ignoroida tai unohtaa metaohjeen, mutta se on sitten niin kuin ehkä asia erikseen. Metaohjeella voi myös kommunikoida pelinjohtajan visiota. Meillä on aina joku visio, kun me kirjoitetaan peli, me halutaan sanoa jotain, meillä on joku tietty tyyli, jota me halutaan välittää. Ja me halutaan, että siitä pelistä tulee tietynlainen. Tätä voi kommunikoida metaohjeilla. Eli se on paljon helpompi sanoa näillä metaohjeilla kuin esimerkiksi sinne tarinamuotoisen hahmon rivien väliin jotenkin kutomalla. Tämä visio voi liittyä pelityyliin. Eli esimerkiksi me halutaan powerplaytä, vahvaa kamaa, tai me halutaan jotenkin, että pelissä suhtaudutaan vaikka kuolemiseen, hahmon kuolemaan tietyllä tavalla. Tai miten pelissä suhtaudutaan off-gamettamiseen. Tai millä tavalla me halutaan, että huomioidaan ja tuetaan muita pelaajia. Nämä on niin kuin pelityylillisiä asioita, joita me voidaan metaohjeilla kommunikoida. Lisäksi me voidaan kommunikoida meidän visiota pelin lajityypin eli genren suhteen. Eli esimerkiksi eilen tuli esiin aika hauska huono kesäteatteri. Se on sellainen genre, että se pitää kertoa tai pelaajat ei sitä tiedä. Tai noirdekkari, tai eeppinen fantsu, tai Harry Potter. Nämä pitää sanoa mielellään, eikä kirjoittaa rivien väliin. Esimerkiksi mä oon miettinyt jotain sellaista ehkä pelityyliin liittyvää asiaa joskus pelaajana, että puhutaanko tässä nyt vaikka kirjakieltä tai puhekieltä, että onko tämä, jos tämä on eeppistä fantsua, niin se olisi varmaan kirjakieltä, mutta jos tämä on skifiä jossain rennossa laivassa, niin tämä olisi varmaan puhekieltä. Mut, niin kuin näinkin pieniä asioita voi pelaaja niin kuin miettiä, varmaan itsekin pelaajana niin kuin tiedätte sen,
Eli on hyvä, että kommunikoidaan tämmöiset hienovaraisemmatkin asiat, jotka saattaa vaikuttaa sen pelaajan kokemukseen. Seuraavaksi muutama esimerkki metaohje Donnin Stiflat-pelistä. Me kirjoitettiin yhdelle hahmolle, että saa hysteerinen kohtaus kuullessasi järkyttävä tieto. Eli tämä, että hahmo saa hysteerisen kohtauksen, se luo siis pelin kohtauksen tapahtumaa. Ja se edellyttää muulta hahmolta toimintaa. Eli syntyy jännitteitä, syntyy actionia, syntyy tunteita. Toinen esimerkki. Menetä malttisi sopivassa kohdassa peliä. Ja kun tämä ohje annetaan hahmolle, jolla on hyvin voimakas auktoriteettiasema, ei menetä malttiaan, ja sitten se menettääkin sen maltin yhtäkkiä, niin se luo paitsi kohtauksen, niin se vaikuttaa myös merkittävästi siihen, miten tämän hahmon asema vastaisuudessa rakentuu. Eli siis siihen, miten se romahtaa. Sitten oli esimerkiksi tämmöinen, että tue hahmoa X kaikissa tilanteissa. Tällä pyrittiin siihen, että näiden kahden hahmon välinen suhde, se lujittuu, ja lisäksi pyrittiin siihen, että koska hahmolle X on tulossa siisti kohtaus, johon tämä hahmo Y halutaan mukaan, niin pyritään siihen, että hahmo Y ei juokse karkuun, vaan pysyy hahmo X:n rinnalla jokaisessa tilanteessa. Näin kävi, onneksi. Just niin kuin pitikin. Sitten oli tämmöinen metaohje, että valittele äänekkäästi baarimikolle yksityisetsivän ammatin rankkuutta. Ja tällä haettiin niin kuin pelityyliä. Meillä on niin kuin helsinkiläinen alamaailmakapakka, jossa kyyninen yksityisetsivä valittaa sitä, että joudun vaan hoitamaan näitä rikkoutuneita avioliittoja ja varjostamaan petollisia puolisoita. Ja kaikki kuulee sen. Ne tietää, että okei, tämä on lajityyppi, minkä lisäksi se luo valtavasti sen hahmon identiteettiä, joka valittaa siinä työnsä ongelmista lajityyppiin sopivalla tavalla. Sitten meillä oli tämmöinen metaohje, että huolehdi hahmojen X ja Y ottamisesta mukaan toimintaan. Tällä me pikkusen paikkailtiin sitä, että meidän näkökulmasta hahmot X ja Y ei ehkä olleet ihan niin tiiviisti mukana omassa porukassaan kuin me oltaisiin toivottu, joten hahmolle Z annettiin tehtäväksi vähän huolehtia siitä, ja samalla myös näiden hahmojen suhde tietenkin rakentui siitä huomattavasti paremmin ja syvemmin, toivottavasti. Sitten esimerkiksi tämmöinen, että ota esiin hahmon X menneisyyden virheet julkisesti, eli nosta kamala kohtaus siitä, miten hän on tehnyt hirvittäviä asioita. Tästä syntyy tietenkin kohtaus, jonka näkee moni muu pelaaja. Salaisuuksia paljastuu, menneisyys tulee esiin. Eli ei ole mitään syytä, että sillä hahmolla on tämmöinen kamala menneisyys, jos se ei tule esiin koskaan pelissä. Siitä tuli hyvä kohtaus. Näiden tämmöisten yksittäisten hahmoihin laitettavien metaohjeiden lisäksi meillä tuossa Stiflat-pelissä on käytössä jokaisella hahmolla, pelaajahmolla siis, heikkous ja vahvuus. Nämä on hyvin vahvasti metaohjeita. Pointti on se, tai siis mä luettelen nämä nyt ensin. Heikkouksia voisi olla esimerkiksi semmoisia, mitä meillä on käytössä. On yllytyshulluus, pimeän pelko, sotatraumat, uhriutuminen, ylellisyyden tavoittelu. Vahvuuksia on esimerkiksi taitava johtaminen, hyvät suhteet, eli siis korkeampiin asemiin, taitava valehtelu, diplomaattisuus ja kunnianhimo. Nämä kaikki on sellaisia piirteitä, jotka mahdollistaa peliä. Eli niitä voi pelata itse pelissä. Ei ole mitään järkeä laittaa sinne sellaista, olet ystävällinen. No, ei se tuo peliin mitään. Sitä ei voi painaa sitä nappulaa kukaan niin, että hahmosi piippaa. Siis ei, se on, mun mielestä se on turha metaohje, koska siitä ei synny peliä. Eli pitää mahdollistaa. Kaikki pelaajat tuntee toistensa heikkoudet ja vahvuudet, jotta niitä voi käyttää. Eli pointti on se, että pelaajat tukee toistensa peliä tiedostamalla ne metaohjeet jo sopivissa pelitilanteissa käyttämällä niitä, eli painelemalla toistensa nappuloita. Ongelmana tässä heikkouksissa ja vahvuuksissa on se, että meillä oli kuitenkin 15 hahmoa jokaisella heikkousvahvuus. Muistaminen käytännössä edes parin pelin jälkeen on haastavaa. Sen takia me viime pelissä päädyttiin siihen, että jokainen opettelisi 3 lähimmän kontaktinsa heikkouden ja vahvuuden ja käyttää sitten niitä. Tämä varmaankin toimi vähän paremmin, mä uskoisin. Ja sitten tietysti ne on osittain hitsautunut osaksi niitä hahmokonsepteja, että ne otetaan ja luonnostaan huomioon. No, niitä voisi periaatteessa vaihtaakin kesken kampanjan, kun ne on iskostunut sinne, mutta... Joo.
Tuo äskeinen oli siis se, miten metaohjeita käytetään pelinjohtajan näkökulmasta. Jos ajatellaan pelaajan näkökulmasta, niin mitä metaohje tuo lisää? Ensinnäkin se on pelaajalle lupa toimia tietyllä tavalla. Ja jonkun harkitsevamman varovaisen pelaajan se saattaa vapauttaa toimimaan ja irrottelemaan. Esimerkiksi mulla itselleni pelaajana on semmoinen, että mä en uskalla oikein toimia, jos mä en tiedä, että mulla on niin kuin lupa viedä huomio niin sanotusti. Niin jos mulle sanotaan hahmossa, että se on sallittua tietyssä tilanteessa, niin se tulee paljon helpommin ja luultavasti myös paremmin suoritettuna. Metaohje tuo myös lisää ulottuvuuksia hahmojen välisiin suhteisiin, koska he tietää toisistaan asioita. Ne tietää, että toi tekee ylellisyyden eteen ihan mitä tahansa. Jos mä heiluttelen sille helminauhaa, niin se seuraa. Siis ne niinku, niitä voi käyttää ja ne luo sitä ulottuvuutta aika paljon enemmän. Myös edellyttää pelaajilta luottamusta toisiinsa siihen, että siinä, että metaohjeita ei käytetä väärin. Onhan se helppo tämmöisellä metaohjeella pilata joku, tai ehkä pilata on väärä sana, mutta viedä joku kohtaus ihan toiseen vaikka lajityyppiin tai keskeyttää jonkun kohtauksen pelaaminen sillä, että painaa sitä nappulaa, joka saa sen hahmon toimimaan tietyllä tavalla. Eli yhdessä luodaan sitä koherenttia fiktiota näiden metaohjeiden avulla. Ja lisäksi metaohjeet selventää pelityyliä ja lajia. Eli esimerkiksi tämä dekkarin tilitys kapakassa on aika selvä sellainen merkki siitä, että minkä tyylistä peliä me ollaan tässä pelaamassa. Toiseksi viimeiseksi voisi todeta, että näihin metaohjeisiin liittyy tapa nähdä se itse hahmoteksti, musta tuntuu. Eli ensimmäinen tapa on semmoinen kaunokirjallinen tapa. Hahmot on pitkiä ja niissä ehkä käytetään enemmän näitä rivien välejä. Sitten toinen tapa on se, miten me itse nähdään hahmo. Se on tiedon välittämistä. Eli aina tämmöinen nätti ja sujuva teksti, 20 sivua, ei välttämättä korvaa puutteita siinä, että jos pelin rakenteessa on ongelmia tai hahmosuunnittelussa. Lisäksi pitkien tekstien laatiminen vie pelijohdolta valtavasti aikaa. Hahmoa on, musta tuntuu edelleenkin, ehkä vähän tapana arvottaa pituuden mukaan, mikä mun mielestä on sivupolku. Hahmon siis voi nähdä tiedon välittämisenä. Ja siinä välitetään nimenomaan hahmon historiaa, sen tavoitteita ja metatietoa peliä varten. Viimeiseksi voisi miettiä, että spoilaaks nämä metaohjeet. Koska tämä on semmoinen, mitä mä oon nyt tulossa olevan pelin suhteen miettinyt. Sinne tulee yksi semmoinen kohtaus, jossa me haluttaisiin, että tapahtuu tietty asia. Ja siihen on useita tapoja, että joko voisi sanoa sille pelaajalle, että teen näin. Tai sitten siinä on avustaja, niin sille voisi sanoa, että vie tilannetta siihen, että tapahtuisi näin. Mut jos me sanottaisiin sille pelaajalle suoraan, että tämä on se, mihin tähdätään, niin musta tuntuu, että se ei välttämättä niin kuin, olisi huono, koska joskus joku tilanne pelissä voi tulla yllätyksenä, siihen on vaikea reagoida, ja myöhemmin, kun sitä miettii, tulee mieleen 100 eri asiaa, jolla sen olisi voinut pelata tai tehdä paremmin. Eli jos pelaajalle kertoisikin, että nyt tämä on tarkoitus, niin se saattaisi ehkä myös hypettää sitä ennen peliä, miettiä, suunnitella hyvät repliikit, jo valmistautuu siihen tunteeseen, mikä siitä kohtauksesta tulee. Se ei välttämättä olisi huono, se saattaisi olla jopa parempi. Tähän ei ole mitään selkeät vastausta, mutta sitä pitää miettiä ja se pitää ennen kaikkea todeta käytännössä. Kuvasta, jos kiinnostaa, siinä on Tarvon rannassa Munkkiniemessä 90-kiloinen pirtuhauki vedetty juuri rantaan. Siinä on pari trokaria ja poliisit tulee aivan tuon kuvan jälkeen sitten heitä pidättämään. Mä sanon vielä yhden asian näistä metaohjeista. Ne on niihin tottumattomalle pelaajalle saattaa olla oikeasti vaikea asia. Et perinteisesti pelaajat lähtee siitä, että niitä tarvitsee kelata ainoastaan sitä, mitä mun hahmo tekee. Mitä mä nyt teen tässä näin. Ja nämä metaohjeet nimensä mukaisesti, niin ne on tavallaan vaatii semmoista metatason analyysiä siitä, että mitä täällä pelissä tällä hetkellä tapahtuu. Kun ohjeistetaan, että tee sopivassa kohtaa X, se voi olla vaikeaa. Tai ylipäänsä muistaa niitä ohjeita ja muuta tämmöistä. Mutta se on asia, jonka oppii suhteellisen nopeasti. Niitä pystyy sen jälkeen käyttämään. Ja sen jälkeen sitten toinen rinnakkainen taito, mikä siihen liittyy, on se, että saa luotsattua sen hahmon menemään sinne, mihin pelaaja haluaa. Että aika usein kuulee sitä argumenttia, että mut kun mun hahmo ei ikinä, tai mun hahmo aina jotain.
hölynpölyä, ei se hahmo tee yhtään mitään ilman pelaajaa. Pelaaja on se, joka päättää, mihin se menee. Ja niin kuin se oivallus ja se, että sä saa hahmon menemään ilman, että se hahmon johdonmukaisuus kärsii, niin se on oma taitonsa, joka on välttämätön siinä vaiheessa, kun noudatetaan metaohjeita. Et tietenkään tavoite ei ole, että nämä rikkoo sen hahmon eheyden, mutta se on pelaajan harteilla miettiä, että no okei, noudatetaan tätä metaohjetta ja sitten siitä vaan sepustetaan, että se on looginen homma. Se on ihan helppoa sitten, kun sen ikään kuin ottaa asiakseen. Pakko lisätä tähän vielä, tuli tuosta mieleen immersio. Jos me siis pyritään täydelliseen immersioon siihen, että me ei ajatella off-game-asioita, niin metaohjeiden noudattaminen ei toimi. Mä en tiedä, onko tämä ongelmatonta tästä näkökulmasta, nämä metaohjeet. Koska se vaatii sitä, että irrottautuu siitä hahmosta, ajattelee toisen hahmoa, ajattelee peliä kokonaisuutena. Sitä, miten tässä tilanteessa olisi syytä tehdä, jotta jatkossa tilanne olisi hyvä. Siellä on pallura liikkeellä. Siis lähinnä sitä mietin, että siinä pitää vaan sitten olla kohtalaisen varovainen, ettei metaohjeilla lähde niin kuin railroadaamaan hahmoja. Että niin kuin nimenomaan, että haluaa saada tietynlaisia kohtauksia. Että siinä on kumminkin jonkunnäköinen tasapaino tai raja, että niin kuin mikä on pelaajan näkemys hahmon toiminnasta ja mikä GM, ja sitten, että ne ei mene ihan ristiin kummiskaan. Siis näähän on jonkinasteisia fate playn tai railroadaamisen välineitä, ja se on jatkumo, ja jengin allergiapisteet menee, ja jengin kipupisteet menee siinä eri kohdassa, ja sen takia musta on myöskin reilua heti jo peliä valmistellessa kertoa jengille, että tässä pelissä näitä tullaan käyttämään. Eli sitten ne pelaajat, jotka ei niistä yhtään tykkää, niin osaa olla tulematta. Joo, kuuluuko tämä nyt tästä kuutiosta? Joo, ei, mä vaan haluaisin itse asiassa kysyä teiltä sellaista, että onko teidän peleissä käynyt siten, että vaikka on annettu metaohjeet, niin pelaajat eivät ole niitä noudattaneet. Mä siis taustana on tällainen, että omassa pelissämme käytimme metaohjeita jonkun verran, ja sitten siellä oli tällainen pelijuoni, missä oli hahmo, joka oli vähän niin kuin tällainen prospekti, joka haluaa tiettyyn porukkaan mukaan, ja ajatus, että pelin kaari on sellainen, että sitä niin kuin koetellaan, ja sitten se pääsee porukkaan, ja porukassa mukana oleville useimmille hahmoille oli kirjoitettu, että otatte lopulta tämän tyypin porukkaan. Ja me oltiin ajateltu, että ne varmasti ottaa, etenkin kun siinä on mukana ruotsalaisia pelaajia, jotka on enemmän tottuneita tällaiseen metaohjemeninkiin. Mutta sitten peli kävi jotenkin niin intensiiviseksi, että sellainen eläytyminen ja hahmojen epäluulo iski siitä yli niin, että ne ei sitten lopulta ottaneet tätä prospektia porukkaan. Ja hänen pelistään sit tuli vähän yksinäinen ja ahdistava sen takia. Meillä kävi viime pelissä just samantyyppinen juttu, eikö ollutkin, että siinä oli annettu ohje, että ottakaa mukaan yksi tyyppi, mutta se tyyppi oli niin epäilyttävä ja pelissä siihen tuli niin paljon semmoista epäluuloa, että se jäi tekemättä ja pelaaja itse koki sen vähän ulos sulkevana. Joo, siis on varmaan useita syitä, miksi sitä tapahtuu. Meillä on isompia ja pienempiä jäänyt välillä noudattamatta tai niitä on noudatettu puoliksi. Yksi on just tuo, että kun se fiktio menee siihen suuntaan, että tämä tyyppi nyt oikeasti tosi epäyttää sen mitään logiikkaa. Toinen on sitten se, että noin yksinkertaiset unohdukset. Tai sitten hyvin vahva semmoinen, että tulee semmoista traditiosta, missä tämä, mitä hahmoni nyt tekee, on isompi oikeutus kuin mitkään muut ohjeet, jolloin ne on niin kuin priorisoitu, jos niissä on ristiriita, niin sitten valitaan toisin. Sitten kolmas on se, että kun meininki menee intensiiviseksi, niin ihmisten kyky ajatella metatasolla samalla, niin se heikkenee radikaalisti. Eli mitä intensiivisempi homma, sitä todennäköisemmin pelaajat ei tule huomioimaan metaohjeita. Se kansii muistaa, että ne kansii tähdätä semmoisiin, että sitä ennen vaiheisiin, tai ehkä sen jälkeen, mutta niin kuin sillä hetkellä, kun meininki on kovimmillaan, niin aivot on pienimmillä. Mä voin heittää. Jes, tuleeko tämä? Kai, no niin. Mulla tuli tosta mieleen, että ootteko käyttänyt koskaan sitä, että olette painottanut sitä, että toi metaohjeethan nimenomaan antaa hirveän vapauden ja vastuun pelaajille,
koska yksi roolipelaamisen teesisi ihan tuolta pöytäpelipuolelta, mihin mä uskon itse, on se, että alipelaaminen voi pilata yhden pelin, mutta ylipelaaminen pystyy pilaamaan kokonaisen kampanjan. Juuri siis mitä Simo tuossa sanoi, niin siihen viitaten, eli siihen, että ihmiset ei itse asiassa ota vastuuta siitä omasta pelaamisestaan, vaan pystyy aina pakenemaan sen taakse, kun mun hahmo tekisi näin. Joo, siis kyllä me yritetään myös mahdollisimman hyvin kommunikoida se, että miksi me käytetään metaohjeita, mihin me niillä pyritään, ja myöskin sitten ikään kuin niitä vastuukysymyksiä, että pelaajat tietäisivät, että tämä asia on nyt sinun tonttiasi ja sun vastuulla, niin kuin, että hoida se. Ja erityisesti me ollaan painotettu meidän avustajille, koska viime pelissä meillä oli yli 20 avustajaa, ja kuten kohta tuosta avustaja-osiosta tulee ilmi, niin avustajat on pelinjohdon apuohjaaja, niillä on valtavasti metatietoa, joka on aivan niin kuin olennaista pelin kannalta. Eli me painotettiin just sitä vastuuta, eli avustajan vastuu on käyttää metaohjeita oikein, ja pelaajille sitä, että niitä täytyy kuunnella, vaikka mun hahmo ei nyt kuuntelisi tuota juoksutyttöä, niin kuuntelet nyt vaan, koska se on avustaja ja se käyttää nyt metaohjetta. Okei, sitten taas eteenpäin. Pelin johtaminen. Haha. Tämä on semmoinen asia, mistä musta tuntuu, että puhutaan tosi vähän. Eli siitä, millaista sosiaalista valtaa pelin järjestäjä, pelin johtaja käyttää tosiasiassa. Että se, mistä puhutaan, on pelin järjestäminen. On olemassa XCON esimerkiksi, että miten niitä pelejä järjestetään. Mutta se, että minkälainen valta-asetelma siinä on, minkälaista valtaa pelinjohtaja käyttää, ja mihin sitä voi käyttää, miten sitä pitäisi käyttää, miten sitä ei pitäisi käyttää, niin näistä puhutaan tosi, tosi vähän. Eli mä uskoisin, että tässä on myös aika monella semmoinen ihan puhdas vastenmielisyys sitä ajatusta kohtaan, että niiden pitäisi olla myöskin jollakin sellaisella tavalla johtajia, missä ne asettuu muiden yläpuolelle eriarvoiseen asemaan, että ne niin kuin sanoo, mitä niille pitää tehdä. Ja tämä on monelle meidän hyvin tasa-arvoon pyrkivässä yhteisössä, mä siis yksinkertaisen vastenmielistä. Ja sitä sitten vältellään. Mutta mun näkemykseni on se, että pelijohtajalla joka tapauksessa, kun se ilmoittaa olevansa pelijohtaja, panee pelin pystyyn, se väistämättä on eri positiossa kuin pelaaja. Se ei ole pelkästään sitä, että se voi määritellä sinne pelifiktion asioita tai kertoa pelipäivän aikataulun, vaan siihen liittyy kaikkeen sosiaaliseen kanssakäymiseen liittyvä valta-asetelma. Ja sen niin kuin kieltäminen on osittain vähän pään tunkemista pensaaseen. Se, miten mä ajattelen, on se, että jokaisessa LARPissa se porukka, millä se tehdään, niin se muodostaa oman semmoisen porukan. Se on semmoinen pieni kupla, jos vallitsee tietyt säännöt. Siellä on se tapa, millä just sitä peliä tehdään, miten siellä kommunikoidaan, mitkä ne on ne säännöt, missä ne menee ne rajat, ketä siihen kuuluu. Tätä ei useinkaan aktiivisesti määritellä. Se tapahtuu vähän rivien välissä, vähän huolimattomasti ja taas kerran hirvittävästi perinteen voimalla. Et näin se tuppaa menee. Mutta mä uskon, että pelit olisi huomattavasti parempia, jos se myös designattaisi aktiivisesti. Mietittäisiin, minkälainen se kokonaisuus on, minkälaiset sosiaaliset säännöt täällä halutaan, että täällä vallitsee. Ja lähtökohtaisesti tietysti pelinjohtaja on se, joka ne aika pitkälti määrittelee. Ei tietenkään se voi absoluuttisesti sormia napsauttamalla todeta, mitkä ne on, mutta se lähtee niitä määrittelemään. Ja ne on hyvä myös jälleen kerran olla jo siellä siinä vaiheessa, kun pelaajat on ilmoittautumassa. Niin olla siellä jollain tavalla kommunikoituna. Ja ne tietää, minkälaisen taikapiirin sisään ne on astumassa. Haluanko mä, että tämä meininki on tämmöistä? Haluanko mä olla osa sitä? Vai ei? Sitten voi jättää jälleen kerran tulemat, jos se ei kelpaa. Tai myöskin antaa palautetta, että hei, tämä ei nyt ole jees. Niin kun esimerkiksi Tony Stiflessa se perusmeininki, mitä me halutaan, on se, että koetaan, että ollaan kaikki samassa veneessä ja on korkea luottamus siihen, että jokainen hoitaa hommansa. Ja se usein näkyy sitten hyvinkin se niin kuin banaalin tason juttuna, kuten että noudatetaanko aikatauluja, ollaanko paikalla silloin, kun on sovittu,
annetaanko toisten puhua rauhassa, kun ne on niiden puheenvuoro, maksetaanko pelimaksut ajallaan, palautetaanko raportit. Mutta semmoinen sääntillisyys, mikä kuvastaa sitä, että jengi ottaa tätä vakavasti ja ne hoitaa oma hommansa niin kuin on sovittu, niin se antaa luottamuksen siihen, että se perustaso on kunnossa, mikä sen jälkeen vapauttaa siihen, että siihen luovaan prosessiin, kun ei tarvitse miettiä sitä kaikkea saamarin härvästä, mikä siihen muuten tulee. Sitten palaute, kommunikaatio, kritiikin esittäminen, keskusteluyhteys, kaikki semmoinen. Aika monessa pelissä pelijohtaja ei saa mitään yhteyttä. Yrität kysyä asioita, ei mitään vastausta kuulu. Vastaavasti pelijohtaja yrittää huuhla pelaajia, ei mitään vastausta missään. Eihän siitä voi mistään yhteisöstä puhua, jos ei ole kommunikaatiota. Ja se, että pelijohtajan tietysti pitää, okei, tästä vaan siis se, että tämä kostaa tosi tosikkomaiselta, tiukkapiposelta, takakireeltä, mutta tosiaan meillä on tietty määrä käytettäväksi peliin aikaa, ja kaikki se härväys on pois siitä ajasta, joka on produktiivista, joka tekee kaikille osallistujille paremman pelin. Eli se on, niin kuin sen, se on osa semmoista tehokkuusajattelua myös. Mutta pelijohtajalla iso kasa sosiaalista valtaa ja sen homma on viedä sitä kokonaisuutta haluttuun suuntaan. Jälleen on se tietty visio. Siihen visio mun mielestä pitää sisältyä ei pelkästään se, että on tarina avaruuslaivan matkasta halki tuntemattomien rajaseutujen. Vaan siihen pitää sisältyä myös se, että mikäs pössis täällä on, kun pelipaikalla hengataan ennen peliä ja pelin jälkeen ja niin kuin aikana. Minkälaista käyttäytymistä me ei haluta, että siellä on. Esimerkiksi tämä alkoholin käyttökysymys, joka tuli tuossa aamulla Janinan esitelmässä, niin tämä on niitä asioita, että, niin kuin, että jos tästä on jotain epäselvää, niin on korkea aika, että pelijohtaja tekee asian selväksi, että niin kuin mikä on niin kuin suotavaa käyttäytymistä. Helpoin tapa on esimerkin kautta. Eli jos sä meinaat, että pelaajat on täsmällisiä sääntillisiä, niin oot itsekin. Tai jos sä meinaat, että pelaajat osaa antaa asiallista positiivisessa sävyistä rakentavaa kritiikkiä, niin anna sitä itse. Mutta tämähän ei tietenkään oikeasti ole helppoa. Mutta on silti se helpoin tapa. Oikeasti pelaajan ja pelijohtajan asemat on sen verran erilaiset ja epäsymmetriset, että niin kuin tämä on vain niin kuin semmoinen peukalosääntö, mutta ei se oikeasti mene niin. Pelaajilta ja pelijohtajilta odotetaan eri asioita. Tämä vaatii sosiaalista rohkeutta pelijohtajalta. Että aika usein me ihmisinä, kun meillä on erilaisia yhteisöjä, missä me pörrätään, sanotaan nyt vaikka larppaajat, niin kyllä meillä on aika hyvä käsitys siitä, mikä käytössä on ok, mikä on ärsyttävää, mikä on semmoista, mistä jonkun kyllä nyt ihan oikeasti pitäisi tolle sanoa, mutta kukaan ei kuitenkaan sano. Niin pelijohtaja kind of on se tyyppi, joka siinä oman kuplan sisällä, se on sen homma. Et jos siellä on vaikka joku ärsyttävään sävyyn narisee ja vinkuen vielä kaikkien muiden huomioon, niin sitten pelijohtaja, joka sanoisi, että hei, et niin kuin ei enempää tota lajia. Tietysti siis niin kuin tämmöiset ilmiselvät niin kuin huonosti käyttäytyminen, se on niin kuin tavallaan helppo laji, koska se on niin kuin kiistatonta, että niin kuin, et saunassa ei kusta kiukalle tyyppiset jutut. Se on niin kuin helppo, mutta entä sitten semmoiset niin kuin muuten myrkylliset vähän pelitunnelmaan nakertavat käyttäytymismallit. Niihin olisi musta myös hyvä puuttua. Koska se ilmapiiri siinä vaiheessa, kun tehdään yhdessä luovaa hommaa, niin se on erittäin tärkeä. Eli se on niin kuin fundamentaalisesti se on sitä, että sä ylität sen sosiaalisen epämukavuuden, mikä siihen asian puuttumisesta tulee. Kyllä se kaikki tietää suurin piirtein, mikä on ok ja mikä ei, mutta sitten se pitäisi vaan se kynnys ylittää ja puuttua siihen. Ja tietysti järkevään sävyyn, fiksusti, koska valta myös nousee helposti hattuun. Se, että sitten kun sä rupeat käyttämään sitä valtaa, niin se on, että hitto, tämä toimii, jengihän tekee niin kuin mä sanon. Sitten se rupeaa helposti nousee hattuun, sitten tulee sietämätön ääliä. Ja se ei ole tietenkään nyt niin kuin kenenkään tavoitteena. Eli siinä pitäisi olla sitten joku aika niin kuin hyvä semmoinen niin kuin kommunikaatioyhteys ja yhteisön, että milloin sun vallankäytöllä on sen yhteisön mandaatti, milloin se on niidenkin mielestä ok. Mun kokemuksen mukaan
useimmiten pelissä pelaajat on kyllä kollektiivisesti sitä mieltä, että kyllä pelijohtajalla pitää olla se valta, ja jos pelijohtaja sanoo, niin sitten totellaan. Et sinänsä se rakenne on puoltaa sitä kyllä valmiiksi. Mutta vastuu on sellainen asia, jota niin kuin pitää miettiä, mihin sitä valtaa käyttää. Et jos sitä on, ja sillä saa vaikutuksia ihmisiin, ja saa myös tuomittua niiden käytöstä tai tuettua jotain, niin se on aika iso valta, ja sitä pidä niin kuin heilutella silleen huvikseen tai vahingossa. Tai narsistisesti tai omaa egoa pönkittää. Ne on huonoja syitä. No sitten se kysymys, että no vaatiiko tämä johtaminen luontaista karismaa, tietyn tyyppistä luonnetta, jotain tämmöistä. No, kyllähän ne auttaa. Kyllähän ne auttaa hitosti. Jos sä oot karismaattinen, niin sä kuunnellaan helpommin. Jos sä oot sen tyyppinen henkilö, että sä et ole liian ujo tai muuta, niin vaan pystyt ilmaisemaan itsesi jotenkin rakentavasti silloinkin, kun on vähän painetta päällä. Kyllähän nämä kaikki auttaa, totta kai. Mut pohjimmiltaan tämä on kuitenkin kyky, joka on opittavissa. Ja larppaajina me ollaan kööriä, jotka kykenee asettumaan toisten kenkiin. Tosi hyvä kyky. Niin kuin näkemään se toisen perspektiivistä, mistä tässä on kyse. Me tunnetaan myös tämä harrastuskenttä ja sen niin kuin eri dynamiikat. Me ollaan tottuneita puhujia, jos ei välttämättä yleisölle, niin ainakin pienessä ryhmässä. Nämä on kaikki tosi hyviä taitoja siihen, että sä oikeasti johdat sitä sosiaalista kokonaisuutta myöskin. Et periaatteessa pohjat sille taidolle on, mutta keskeisempää on se, että kelaisi päässään läpi sen, että mikä se on se mandaatti, mikä se on se visio, mihin siinä pyritään, ja mitkä ne on niin sitten ne konkreettiset keinot ja askeleet, mihin sillä mennään. Mitähän mä nyt sanoisin Tony Stiflosta esimerkkeinä? No näistä pelikäytännöistä kiinni pitäminen nyt on ollut semmoinen yksi helppo esimerkki. Sitten on ollut jotain semmoista, että joku on myöhästynyt jostain sovitusta ajankohdasta, niin ei nyt mitenkään radikaalisti, mutta on sille kuitenkin tehty selväksi, esimerkiksi, että me ollaan niin kuin aloitettu tasalta, me ei ole odotettu ketään, ja niin kuin sille kyllä on selvää, että se tuli nyt kesken takaisin. Pelijohtamisen vallankäyttöä. Niin kun te puhuitte aikaisemmin siitä, että teillä oli se yksi pelaaja, joka ei päässyt siihen workshop-viikolta tai tapaamiseen, ja sen takia sitä niin kun tuunattiin vähän avustavampaan suuntaan, niin sehän on tavallaan kanssa niin kuin vallankäyttöä. Mutta miten se hoidettiin ja miten se pelaaja otti sen vastaan? Koska periaatteessa että harva meistä voidaan konkreettisesti vaikuttaa myös siihen, milloin tullaan kipeäksi, mutta ei kamalan paljon. Niin mä mietin, että miten te hoiditte sen tilanteen ja miten se pelaaja otti sen, että hänen roolihan siirtyi avustavampaan suuntaan? Ensinnäkin me oltiin ilmoitettu kaikille etukäteen, että jos sairastumisessa tai muusta syystä ei pääse esitapaamiseen, niin näin käy. Eli se siis ei tullut hänelle yllätyksenä. Siinä ei ollut oikeastaan ongelmaa, että se hänelle oli kirjoitettu semmoinen hyvin läheinen suhde toisen hahmon kanssa, joka siirrettiin toiseen hahmoon, ja hänelle sitten myöhemmin kirjoitettiin vähän jotain vastaavaa. Ja oikeastaan hänet ehkä korvaukseksi, voisiko sanoa, hän sai siihen ekaan peliin sitten aika semmoisen intensiivisen kohtauksen, en nyt voi sanoa enempää. Mut joo, siis toi on hyvä esimerkki aika isosta vallankäytöstä. Sehän alkaa tietysti siitä, että ketkä ottaa peliä, ketkä ei. Ja tuommoinen roolivaihdotus, niin se on iso kysymys. Mutta tosiaan tämä ei ollut yllätys, että oli ikään kuin perattu valmiiksi, näin saattaa käydä, jolloin se teki sit hitosti helpompaa. Se, että jos sen joutuisi tekemään ikään kuin puskista, niin olisi se aika raaka homma. Mutta ei kai siinä nyt tällä kertaa meni hyvin, mutta jos se joutuisi tekemään jollain toisella tavalla, niin siinähän sitten vaan lähtisi sanomaan, että mikä on tilanne ja mitä se tilanteen ratkaiseminen vaatii ja selittää sen. Kyllä porukka sit yleensä ymmärtää sen, vaikka se olisikin sitten kova pala niellä. Mut tällä kertaa tosiaan niin tämä ei tullut ihan puskasta, niin se auttoi hirveästi. Muuta esimerkkejä Tony Stiflosta.
Joo, olen mä pari kertaa ojentanut ihan sosiaalisista käytöstavoista, mikä tuntuu ehkä vähän liioittelulta. Mutta mä en tiedä, teillä on kaikilla kokemusta tätä alkubriefeistä tai loppubriefeissä. Niissä on tietty marssijärjestys. Ja niissä on tietty marssijärjestys ja yleensä yksi tyyppi kerrallaan puhuu. Ja sitten jos näin ei ole, niin se ärsyttää kaikki, mutta kukaan ei koskaan puutu siihen. Mutta sit kun pienellä eleellä tekee selväksi, että niinku, et nyt on niinku tuo vuoro, niin se niinku, mun kokemuksen mukaan se lisää se porukan niinku keskittyneisyyttä siihen, mitä ollaan tekemässä. Ihan eri tavalla. Sitten sit tulee niinku luottamus, että ne nyt ole ihan oikeasti tekemässä tätä, kun kerran joku niin kuin ylläpitää niitä sääntöjä, että mitä tässä nyt ollaan tekemässä. Ja se niin kuin konkretisoituu, että no, nyt ollaan ihan oikeasti tekemässä tätä, kun kerran tuosta rikkeestä puututtiin. Haluatteko te pitää tauon? Tässä tuli semmoinen ehdotus. Onko tarvetta sille? Jos on, niin sanokaa. No, jos ei kukaan halua taukoa, niin ei meidän varmaan tarvitse sitä pitää. Oliko sulla tästä jotain? Ei mulla oikeastaan, ellei enempää, niin pelin johtamisesta kysymyksiä tai kommentteja. Tässä kuva Suvi Korhonen siis. Meidän johdetaan tavallaan. Tämä on tämmöinen proppausvalmistelukysymys. Kuvaan liittyy isoja magneetteja ja muuta. Avustajat. Eli NPC, EPH, Expendable, Supporting Cast. Näitä on käytetty peleissä iät ja ajat. Kaikki olemme varmaan niitä joko käyttäneet tai kokeneet tai ainakin ollaan niistä tietoisia. Näille on myös hieno suomenkielinen sana avustaja, jota me viljellään. Eli jos meillä on pelissä kolmas vartija vasemmalta, tai sitten meillä on tämmöinen miehelle pitää saada vaimo, koska se on seurapiireissä sopivaa, että silloin on semmoinen seinäkukkanen, tai meillä on tarjoilija, tai meillä on sanansaattaja, meillä on kätyri, joka kuolee nurkan takana. Näitä on ihan turha kirjoittaa hahmoiksi. Näistä voi tehdä suoraan avustajia. Näitä avustajia on erityyppisiä. Se voi olla sellainen zombi, joka kävelee tai siis ryntää kuolemaansa. Menee 2 minuuttia ja se raahataan veke. Tai sitten se voi olla syvällisesti kohtaukseen, sen tavoitteisiin ja pelin luonteeseen perehtynyt ja vaivalla proppautunut ja taustatyötä tehnyt osallistuja, joka on mukana tukemassa tiettyjen hahmojen peliä koko pelin ajan. Eli ihan tällä skaalla. Pari esimerkkiä. Stiflojen ykköspelissä Kaisa itse asiassa siellä pelastaa sellaista ravintoloitsijaa, joka osti pelaajahahmolta pirtua. Ja mä esimerkiksi en nähnyt tätä Kaisan avustajahahmoa pelissä ollenkaan, Simo näki, koska se vaan kävässä, hoiti hommansa ja se oli siinä. Neonhämärässä muinoin meillä oli avustajia, joita meistä kumpikaan ei A tuntenut, B koskaan nähnyt, koska ne tuli paikalle, hoiti hommansa ja kaikki oli ok. Ja sitten toinen Stifla-esimerkki on hahmo, jota nyt en ihan kauheasti voi tässä avata, koska täällä on pelaaja paikalla, mutta se on läsnä meidän kampanjan ekan kauden kaikissa 3 pelissä ollut. Luo useammalle hahmolle tekemistä, tunnelmaa, jännitteitä, proppaa aika paljon ja valmistautuu erittäin hyvin. Eli siinä on ehkä se toinen ääripää sitten meillä. Avustajan rooli meidän peleissä on tukea varsinaisten pelaajahmojen peliä, eli esimerkiksi luoda kohtauksia tai pelata vahvasti sitä interimmersiota, olemalla käytettävissä, kontaktoitavissa, luomalla hahmon historiaa. Tässä on itse asiassa hahmon historian luomisesta. Tässä 2 avustajaa pelaa pelaajahmon vanhempia. Kohtaus tapahtuu ravintolakappelissa. Ja sen sävy on, no ilmeistä voi päätellä, he ovat huolissaan poikansa tulevaisuudesta. Ja poika koki kohtauksen erittäin, erittäin hyvänä just pitkälti avustajien ansiosta. Ja tuosta nyt voi vähän proppauksestakin päätellä, että minkä tasosta avustajaporukkaa meillä liikkuu. Eli priimaa. Ajatelkaa nyt, jos me oltaisiin versus, me oltaisiin otettu nämä 2 hahmoa pelaajahahmoiksi kampanjan, jossa on paljon pirtutrokereita ja muuta, ja sitten siellä on yhden tyypin vanhemmat. Ei se mitään järkeä. Joo. Muita avustajan rooleja, toimia pelinjohdon apuohjaajana, niin kuin olikin jo tuossa vastuuosiossa puhetta, eli ohjata kohtauksia tiettyyn meidän haluamaan suuntaan, jotta halutut asiat tapahtuu.
Lisäksi avustajat voi informoida off-game meitä pelaajien liikkeistä tai toimia vaikkapa puhelinkeskuksena, niin kuin oli aamulla Janinankin esityksessä. Oli semmoinen, että tarvittiin puhelinkeskusta. Varsinkin kun pelataan historiallista kaupunkipeliä, niin tulee yhteydenpito-ongelmat. Ei ole puhelimia, siis kännyköitä. Ei. Puhelimia on hyvin harvassa. Ei niin kuin ole Facebookia. Ei ole mitään tapaa saada tietää, missä toinen hahmo on. Sen takia on tietysti tämmöisiä maantieteellisiä ratkaisuja, kuten pelialueen rajaaminen. Sitten lisäksi juoksutyttöjä, avustajia. Ne juoksee paikassa toiseen. Hei, toi haluaa puhua sunkaan. Hei, voit sä tulla tonne, kun toi haluaa puhua sunkaan. Eli se oli yksi tapa, miten avustajia voi käyttää. Mikä on sitten avustajan ja pelaajan välinen ero? Meillä Tonnin Stifloissa se on siinä pelin fokuksessa ja vapaudessa. Eli avustajan pelin päämäärä on parantaa pelaajien peliä. Eli sen avustaja-pelaajan peli ei silloin ole täysin vapaata. Se ei voi sooloilla siellä. Tätä voi myös miettiä, että jos hahmolla on pelissä moniulotteisia juonia ja teemoja, ja jos peliin jää iso aukko, jos sen hahmon poistaa, silloin se on todennäköisesti pelaaja eikä avustaja. Eli niin kuin tässäkin nyt, vanhemmat, joiden tehtävä on naittaa, tee niistä avustajia. Vaimo, jonka tehtävä on olla sievä, tee siitä avustaja. Tai onko tarkoitus, että tämä hahmo tuo peliin tärkeän tiedon, tee siitä avustaja. Eli puolet niistä hahmoista, mitä Niina luetteli siinä sukupuolikysymyksessä, olisi pitänyt olla avustajan rooleja, ei pelaajahahmoja. Jep. Avustajalta vaaditaan tiettyjä asioita. Meidän pelissä, tai oikeastaan kummassakin pelissä, sekä Neon Hämärässä aikaisemmin että Stifloissa nyt, me ollaan luotettu meidän avustajiin aivan valtavasti. Siis me ei ole nähty niitä, me uskotaan, että ne tekee sen, minkä pitää siellä, missä pitää siihen aikaan, kun pitää, ja siten, kuin on ohjeistettu. Eli tämä luottamus on mun mielestä, niin kuin, sitä pitää olla puolin ja toisin, myös vieraisiin ihmisiin. Se voi olla aika vaikeaa. On ollut meillekin, mutta kukaan ei ole koskaan pettänyt sitä luottamusta kovinkaan radikaalisti. Eipä juuri ollenkaan itse asiassa. Ehkä yksi tapaus tulee mieleen. Ne on hämärästä. Sekin oli vaan vähän myöhässä. Eli siis. Mä uskon, että ne avustajat, kun ne tajuu, mikä se vastuu on, niin ne kasvaa niihin kenkiin, mitkä niille annetaan tosi tehokkaasti. Joo. Avustamiseen kuuluu usein odottelua ja hengausta. Se on semmoinen avustajan pelin tyypillinen piirre. Ja peli voi alkaa äkkiä. Se kohtaus, okei, hahmot tulee nyt, okei, mene nyt, tee se juttu nyt. Pitää päästä heti saman tien hahmoon, ei voi niinku hengailla odotella. Avustaja ei voi sooloilla. Ai, siellä oli meinasin vaan tuosta hengaamisesta ja odottelusta, niin se on ihan jees se hengaaminen odottelu, ellei se tapahdu nuuksiolaisessa lammessa. Sori. Mutta ei siinä mitään, Niina ei voi syyllistää, koska hän oli itse myös siellä lammessa. Kiitos sinulle siitä lammesta. Tämä oli Neon Hämärässä siis vuonna jotain, 2000 jotain. Avustaja ei voi siis sooloilla. Eli avustajan pitää pystyä noudattamaan pelinjohdon antamia ohjeita tarvittaessa hyvinkin tarkkaan. Jos me sanotaan, että ole siellä kello 15.17, sen on oltava siellä 15.17, ei 16 eikä 18. Siinä voi olla niin kuin joku juttu. Ja sen täytyy aina jättää kohtauksen pääosa pelaajille. Se on. Voi olla joskus tulkintakysymys, että mikä on kohtauksen pääosa, mutta se kuuluu pelinjohtajan ja avustajan ammattitaitoon, että sen sieltä bongaa. Toisaalta taas avustajan pitää olla tarvittaessa valmiina improvisoimaan, koska asiat ei yleensä, tai siis ei aina mene niin kuin on suunniteltu. Yhtäkkiä voi puuttua joku olennainen pelaaja, tai pelaaja ei teekään sitä, mitä pitäisi siellä, missä pitäisi, tai siihen aikaan, mitä pitäisi. Mutta avustajan tehtävä on silti saada se kohtaus toimimaan. No, sitten sen täytyy vaan tehdä se. Eli tätä varten avustajalla pitää olla jonkunnäköinen käsitys pelin kokonaisuudesta. Sen täytyy olla siinä mielessä valmistautunut, että se osaa viedä sitä kohtausta oikeaan suuntaan. Ja pelinjohtajan siis pitää briefata se sille, mikä on kohtauksen tarkoitus. Ei pelkästään se, että teen näin ja näin, vaan se, mikä on tarkoitus, mikä se visio on, mihin siinä pyritään, jotta kun se joutuu improvisoimaan, niin se improvisoi kohti oikeaa suuntaa. Tämä onkin asia, johon mä olin just tulossa. Eli siis avustaja pelinjärjestäjän näkökulmasta, eli mitä pelinjärjestäjän täytyy avustajalle kertoa tai avustajan suhteen miettiä. Ensinnäkin raha-asiat. Pelimaksu on meillä avustajilla ollut aina merkittävästi pienempi, tai sitä ei ole ollut ollenkaan, koska pelaajalla ei ole myöskään mahdollisuus osallistua täyspainoisesti
esimerkiksi hahmonsa kehittämiseen, eikä avustaja välttämättä ole läsnä koko aikaa pelissä. Toiseksi, onko avustaja paikalla alkubriefissä, loppubriefissä, tuleeko se kesken pelin, miten se saa kaiken tarvittavan informaation, mitä tietoa se tarvii. Esimerkiksi me mokattiin siinä, että me ei kerrottu avustajille, että tässä pelissä ei voi käyttää sukupuolittunutta kieltä silleen, että höhö, naisten juttuja. Silloin se tapahtui. Eli tämä oli meidän virhe, kun me ei kerrottu avustajalle, että näin ei voi tehdä. Pitää miettiä, että mitä kaikkea avustajan tarvii siis tietää pelimaailmasta. Tarviiko sen tietää kaikki Stifloissa vaikka vuoden 27 kaikki poliittiset tapahtumat? Ei välttämättä, ehkä erittäin tarkkaan. Niitä, sille ei tarvitse kertoa sellaisia asioita, mitä sen ei tarvitse tietää. Sen ei tarvitse lukea kotisivuja läpi, jos siellä ei ole sellaista asiaa, mikä ehdottomasti sen täytyy tietää sen kohtauksen kannalta. Niin, paljonko avustaja voi improvisoida? Eli kuten oli puhetta tuosta luottamuksesta, niin me luotetaan todella paljon siihen, että avustajat tietää itse ja ottaa itse selvää. Ja monesti avustajat tietää asioista enemmän kuin me. Esimerkiksi meillä oli viime pelissä avustaja, jonka käsitys 20-30-luvun poliittisista jännitteistä yksityiskohdista on huomattavasti suurempi kuin meidän. En mä olisi voinut koskaan hänelle kirjoittaa sellaista hahmoa, kun hän itse. Hän esitti sellaisia kysymyksiä, että mä sanoin vaan, että mä en tiedä, sä voit itse päättää, koska sä tunnet tämän asian paljon paremmin. Ja ne on niin kuin pelinjohtajalle vaan etu, ne pystyy tekemään sellaisia asioita, joita itse ei pystyisi tekemään. Käytämme siis hyväksi pelaajiemme asiantuntemusta, kun he pelaa avustajia, mikä ettei myös pelaaja. Ja viimeisenä tärkein, eli avustajan briiffaaminen. Eli mikä on avustajahmon tarkoitus? Mikä on sen aikataulu? Keneen se suuntaa peliään, eli ketä se avustaa? Kenelle se suuntaa tätä interimmersioa? Mikä on tämän avustajan tavoite? Mikä on pelin tavoite? Mitä tehdään sitten, kun joku menee pieleen? Mitä tehdään erilaisissa pieleen menoskenaarioissa? Ja mikä on kohtauksen haluttu lajityyppi ja tunnelma? Nämä on kaikki asioita, joita avustajalle täytyy briefata, jotta sillä on mahdollisimman paljon tietoa siitä, mitä se tekee siinä kohtauksessa. Ja palaute avustajille. Viime pelissä me saatiin meidän avustajilta joiltain sellaista palautetta, että oli vähän kurjaa seurata, kun loppubriefissä pelaajat kehuu toisiaan. Totta, varmasti oli kurjaa. Meidän aikataulun puitteissa avustajien oma kehumiskierros ei olisi ollut mahdollinen. Mutta ne ansaitsivat siis aivan ilman muuta oman kehumiskierroksensa. Siksi me ohjeistettiin, että pelaaja mene kertomaan avustajalle, miten siististi hän pelasi. Ja toivotaan, että se tapahtuu. Lisäksi me kysytään meidän raporttilomakkeessa erikseen, että miten avustajat toimi, jotta pelaajat kaikki vastaisi siihen. Ja sitten me pystytään välittämään niitä tietoja eteenpäin avustajille. Joo, mutta antakaa avustajille myös palautetta, jos heitä käytätte. Avustaminen pelaajan näkökulmasta, eli siis pelaajana, joka menee pelaamaan avustajaa. Sen ei tarvitse sitoutua pitkiin valmisteluihin tai pelimaailman opetteluun tai lukemaan 10-sivusta hahmoa tai opettelemaan 20 kontaktia. Se ei vie sieltä koko viikonloppuun, se voi tehdä jotain muutakin. Sillä on koko ajan apuna pelinjohdon kaikki meta-ohjeet, kaikki in-game-ohjeet, ja sillä on niin selvät sävelet siitä, mitä sen täytyy tehdä, mitä halutaan. Se saa usein pelistä kaikkein parhaat palat ja hienommat propit, koska se on usein järjestetyissä kohtauksissa mukana. Ja lisäksi avustajalla on mahdollisuus vaikuttaa pelin kulkuun, toki siis pelinjohdon antamissa puitteissa. Ja eräs Neonhämärässä pelannut ystävä sanoi tätä osuvasti nimellä LARP Light, eli sitä voisi verrata oikeastaan elokuvissa käymiseen tai näytelmän katsomiseen. Irrotellaan lyhyesti, vailla mitään suurta panostusta. Ei haittaa, jos on kiire tai aloittelija, haluaa vähän vaan käydä katselemassa. Muutama tunti ajanviettoa toisessa maailmassa. Sitä voi myös avustaminen olla niin kuin ihan omana erillisenä larppaamisen muotonaan. Ja lopuksi mä haluaisin kertoa, että meillä on ollut avustajista aivan valtavan hyviä kokemuksia. Siis kuten äsken tuli todettua, niin lähes poikkeuksetta. Eli äärimmäisen pienelläkin tietomäärällä ne vetää ihan mielettömiin suorituksiin, ne proppaa erittäin hyvin, ne hankkii ihan ylimääräistä tavaraa kohtaukseen, mitä me ei olla pyydetty tai meille ei tulisi mieleenkään. Ne lukee taustatietoa netistä tuntikausia voidakseen olla vakuuttavia, kuten vaikka Kuban historiasta. Siis ne on aina ylittäneet kaikki meidän odotukset, ne ei ole koskaan mokanneet vielä. Siis ne on ollut todella, mä en tiedä mistä se johtuu, että ne on niin hyviä, mutta käyttäkää avustajia.
Joo, ja siis Stiflosta todettakoon, että meillä on siis about 15 varsinaista pelaajahahmoa ja avustajia on pari kymmentä. Eli se suhde voi olla niinkin päin, eikä vaan silleen, että on 70 pelaajaa Fantsu-pelissä ja kolme keittiönakki-avustajaa, vaan se voi olla, että tavallaan ne kulissit luodaan niillä avustajilla tosi pitkälti niille muutamille pelaajille. Ja itse asiassa tuohon liittyen, kun me siis kaikki pelin järjestäjinä mietitään avustajia, jos me halutaan niitä sinne useampi, niin muistetaan, että niiden kirjoittamiseen voi mennä paljon enemmän aikaa kuin varsinaisen hahmon kirjoittamiseen. Kun mietitään nämä kaikki metaohjeet, aikataulut, tyyli, tunnelma, mahdolliset virheskenaariot, kaikki pitää kirjoittaa tai briefata jollain tavalla. Se on todella aikaa vievää. Eli siis se kannattaa ottaa huomioon siinä, kun aikatauluttaa sitä pelin suunnittelua. Se pitää myös miettiä kaikki valmiiksi, koska niin kuin avustaja on heti ihan kusessa, jos ei sille kerro niitä asioita. Jos me ei olla mietitty, että miten se kohtaus oikeasti toimii, missä puitteissa, mikä on tavoite, niin emme sitä voida kommunikoidakaan, ja sen jälkeen ne avustajat on omillaan, ja mä veikkaan sen jälkeen ne, jotka on iloisia avustajia. Koska se kaikkien pelaajien pettymys kohdistuu silloin niihin. Eli avustajien käytöstä kysymyksiä tai kommentteja, niin mennään jälkipuintiin. Alright. Eli jälkipuinnilla mä nyt viittaan siis tämmöiseen debriefaukseen ja loppubriefiin ja kaikkien tämmöiseen yhdistelmään. Eli se joukko niitä prosesseja, jotka käydään useimmissa peleissä jollakin tasolla sen jälkeen, kun se varsinainen pelaaminen on päättynyt. Siis Anna Numi pitää huomenna aamuna debrief purkutekniikoista erillisen esitelmän, joten mä en nyt lähettäisi kauheammin esittelemään erilaisia vaihtoehtoja tai muuta, enkä mene niin kuin siihen psykologisen debriefaamisen, defiusaamisen puoleen juuri ollenkaan. Jätetään se huomiselle. Eli mä käyn tässä nyt lähinnä vaan sen, että miten me tehdään se tonni Stifloissa ja miksi me se tehdään niin kuin me se tehdään. Meidän nähdäksemme jälkipuinti koostuu ikään kuin neljästä eri funktiosta, joista yksi on se niin kuin pelistä irrottautuminen. Eli tehdään pelin jälkeen selkeäksi se ero pelaajan ja hahmon välillä. Et ei tule sitä semmoista eli tehdään se ero pelaajan ja hahmon välillä. Eli jos joku on käyttäytynyt tosi kusipäisesti pelissä, niin tehdään selvästi, että pelaaja ei ole kusipää. Toinen funktio on tämmöinen kokonaiskuvan muodostaminen. LARPit, erityisesti katupelit, on hyvin hajanaisia. Kellään ei ole samaa kokemusta siitä kuin toisilla. Ei ole mitään hajua kunnolla, mitä on tapahtunut. Ai siellä oli örkeäkin jossain mäen takana, enpäs tiennytkään. Joten siinä on semmoinen iso prosessi, missä informaatio siitä, mitä pelissä on tapahtunut, niin kuin kulkee pelaajalta toiselle ja muodostetaan kokonaiskuvaa. Kolmas on sitten tämä psykologinen purkaminen, jossa on niin kuin rankkoja juttuja ollut pelissä. Eli huolehditaan, tämä on niin kuin turvallisuuskysymys, että huolehditaan henkisestä hyvinvoinnista silloin, jos on oikeasti puskettu pelaajat vähän ikävemmille alueille, tai pelaajat on puskenut itsensä sinne. Et ne voi tulla vähän yllättävistäkin kohdista, ettei sen tarvitse aina olla keskitysleirilarppi. Se voi olla niin kuin, tosi monesta jutusta voi syntyä, ja se on aivan keskeinen funktio, jos me meinataan tätä harrastusta harrastaa aikuismaisesti ja vakavasti ja vastuumme kantaa. Neljäs, mistä ei juuri koskaan puhuta, on tämä kollektiivinen miten meni prosessi. Eli koska kun kaikilla on eri kokemus, ja ne tietää, että tässä ei niin kuin, mä en tiedä, mitä noilla on tapahtunut, mitä nämä muilla on tapahtunut ja mikä tämä kuvio on, niin sitten ruvetaan hakemaan semmoista, että mulla meni ihan hyvin, mitä sulla meni? Ai sun meni tosi hyvin, ihan helvetin hyvin, ai siis tämä oli tosi hyvä larppi, no okei. Ja siinä on semmoinen kollektiivinen prosessi, jossa ikään kuin ruvetaan uudelleen kirjoittamaan yhteistä jaettua käsitystä siitä, kuinka hyvä tämä peli oli, mitkä tämän pelin vahvuudet ja heikkoudet oli. Ja tämähän on siis periaatteessa pelin
kirjoittajan, pelinjohtajan kannalta siis todella brutaali prosessi. Jengi on äsken diggaillut ihan kybällä, sitten jostain syystä homma lähtee sivuraiteelle, ja kaikki pelin jälkeinen keskustelu keskittyy niihin muutamaan huonoon juttuun, joita siellä oli, ja kollektiivinen tuomio on se, että paskaa. Mutta mä en ole juuri koskaan muista törmänneeni pelissä siihen, että tätä prosessia kukaan pelinjohtaja olisi aktiivisesti yrittänyt johtaa. Että sä olit miettinyt, että no niin, miten me halutaan, että tämä miten meni prosessi toteutuu ja mihin suuntaan se viedään. Ja sitten jos ajatellaan, mikä tämä perinteinen debrief-prosessi suomalaisessa larppaamisessa on. No sehän on se, että jengi vuorollaan kertoo, mitä ne teki. Et mä tein sitä ja mä tein tota ja sitten mä tein näin ja sitten seurasi näin. Sitten se tulee vähän mukaan semmoista jälkikäteen ifkaamettelua, no joo, mutta jos sä olisit tehnyt noin, niin sitten olisikin käynyt näin, mutta sitten mä olisinkin tehnyt noin ja sitten mulla oli takaslaskus vielä taikamiakka. Ja tämä nyt ei ole ihan varsinaisesti optimaalinen prosessi mihinkään näistä neljästä. Se ensinnäkin se vie ihan tuskaisen pitkään kauan aikaa. Siinä pelaajat keskittyy lähes täysin itseensä ja siihen, mitä ne on tehnyt. Joten se on niin kuin, parhaimmillaan se on semmoista kohtuullista amatööri stand-up-komiikkaa. Huonoimmillaan se on hirveätä narsistista spedeilyä, joka on niin kuin se myötähäpeän määrä uskomaton. Yllättäen näistä puolista me haluttiin Tony Stiflos eroa. Ja mietittiin, no mikä olisi semmoinen prosessi, joka olisi riittävän tiivis ja että se palvelisi jotenkin näitä eri tasoja. Eli me haluttiin joku semmoinen, mikä se prosessi suuntautuu enemmän kanssapelaajiin kuin itteensä. Me haluttiin, että se on nopea ja me haluttiin, että se pääsävy on positiivinen. Ja sitten me haluttiin vielä lisäksi, että pelaajat saisi palautetta omasta pelaamisestaan, mitä ne juuri koskaan saa, ei pelijohtajalta eikä kanssapelaajilta. Tällä hetkellä meidän käytössä oleva versio, jota me nyt ollaan muutettu tässä kampanjan aikanakin jo palautteen perusteella. Niin, pelaaja antoi siis hyvän idean. Niin, kyllä. On kaikessa yksinkertaisuudessaan semmoinen, että sen sijaan, että kukin kertoo vuorollaan mitä teki, niin kukin pelaaja vuorollaan muut pelaajat nostaa esiin asioita, joista ne diggasivat sen toisen pelaamisessa. Sitten kun niitä kommentteja on tullut sopiva määrä, sitten se yritetään seuraavaan. Sitten seuraavaksi vuorollaan tota. Tästä tulee aika iso variaatiota siitä, että miten ne pelaajat kuulee. Jotkut tykkää nostaa esiin aina niitä suuria dramaattisia asioita. Jotkut taas tykkää korostaa niitä hienojakoisia pieniä juttuja, kaikkea muuta tämmöistä. Totta kai siinä on käytännössä sitten joistain pelaajista tulee helpommin vähän niitä kommentteja ja jotkut taas on parempia antamaan sitä ja muuta. Mut keskeisesti tämä vie sen perspektiivin siihen, että niinku toisiin, mitä ne muut on tehnyt. Ja sitten kun pelaajat tietää etukäteen, että tämä prosessi on tulossa pelin jälkeen, niin ehkä se jonkun verran ohjaa niitä jo pelin aikana kiinnittää siihen huomioon, että toi vetää aika hyvin. Käytännössä pelinjohtajan pitää jonkun verran moderoida tätä prosessia tietysti. Jos se rupeaa rönsyilemään sen keskustelun, niin viedä sitä niin kuin eteenpäin, ettei se kokonaisuus venähdä. Sitten jos jostakusta nyt ei oikeasti mukaan rupea tulemaan kommentteja, niin se tarvitsee vähän lypsää. Yleensä se kuitenkin niin kuin aina on jotain. Sitten taas jos jostakusta ruvetaan hölöttää liikaa, niin sitten senkin voisi topata, että siirrytään eteenpäin. Että olisi sellainen suurin piirtein tasainen määrä kaikille. No miten tämä toteuttaisi nämä meidän neljä funktiota? Tämä kierros, eli ykkönen on siis se, että pelaajan ja hahmo erottelu. Tämä rundi tehdään täysin pelaajina. Eli pelaajat kehuu toisen suoritusta, jolloin siinä on sisään rakennettuna se erottelu, että nyt puhun, että hahmo on nyt täysin erikseen. Siirrytty suoraan täysin metatasolla. Se ei sisällä mitään enää if-gamettelua tai mitään, vaan tämä on ihan nyt niin kuin, pukuhuoneessa niin kuin, näyttelijät miettivät, no mitä meni. Kakkonen, eli tämä kokonaiskuvan muodostaminen. Näissä kommenteissa aina tulee mukana pelin tapahtumia. Tulee eri perspektiivejä, kuulee vähän, että ahaa, noikin tyypit, niillä on ollut joku tommoinen juttu. Mutta tosiasiassa tämä ei ole maailman paras prosessi tähän
kokonaiskuvan muodostamiseen. Meillä kun meillä on kampanja, niin ei meillä ole tarvettakaan luoda kokonaiskuvaa. Se on ihan ok, jos jengille mitään haju, mitä toisella puolella kampanja on tapahtunut. Mutta jossain toisen tyyppisessä pelissä voi olla, että se informaatio pitäisi liikkua tehokkaammin, silloin tämä ei ole se optimaalinen tapa, koska tämä halutaan, että tämä on aika nopea. Kolmas, eli tämä psykologinen purkaminen. No siihen auttaa suoraan se, että tässä pelaajat kohtaa toisensa pelaajina. Tämä on myös kohta, jossa voi ottaa esiin niitä rankempia kohtauksia ja todeta, että huhhuh, että meillä oli aika se rankka kohtaus. Ja sulle kiitos siitä, että tässä pelasit sen niin hienojakoisesti tai jotain muuta. Ja siinä kun ruvetaan pelaajina keskustelemaan, niin se jo auttaa siihen. Myös se niin kuin palautteen reflektointi, niin se on kuitenkin keskeinen osa kaikkia defuse-prosesseja, on se reflektointi, ja tässä tehdään nimenomaan sitä. Mutta jos pelissä on oikeasti paljon rankkoja juttuja tai jotain niin kuin tosi vahvoja, niin tämä ei välttämättä yksinään riitä, ja silloin pitää huolehtia siitä prosessista erikseen. Se, mitä me ollaan tehty, että on käyty tämä rundi, ja sen jälkeen on kehotettu pelaajia, jotka on ollut mukana rankoiskohtauksessa, tai aina jos turvasana on käytetty, niin keskustelemaan siitä keskenään. Sitten jos on sanottu, että jos ne kokee, että on vaikea mennä keskustelemaan jostain hommasta, niin voi pyytää jompaa kumpaa meistä mukaan siihen välittämään. Et niin kuin, koska se voi olla silloin helpompaa käydä se läpi. No, käytännössä meillä Stifloissa pelaajat on hoitanut tämän jo yleensä ennen, kun se virallinen debriefi alkaa. Ne on hoitanut se itse jo heti. Et meillä on mahtava vastuuntunto siitä pelaajia, ne tietää, että missä kohtaa on syytä tsekata, että kaikki on okei. Sitten tämä kollektiivinen, miten meni, miten tämä toteutuu, niin no tässähän ohjataan fokusta, siis tämä yhteisöllinen prosessi, jossa kaikki on mukana, siinä ohjataan positiivisiin piirteisiin. Pelaajat saa suoraan palautetta siitä, hei, tämän sä vedit hyvin, ton sä vedit hyvin, tonkin muuten hyvin. Hei, tuolla joku on vetänyt jonkun tommoisen jutun hyvin, josta mä en tiennytkään. Eli se tavallaan luo semmoisen positiivisen palautteen spiraalin, joka toivottavasti ohjaa sitä kollektiivista käsitystä kohti positiivista. On tässä metodissa ongelmiakin. Keskeisimpinä on just se, että se aika on rajallinen, jos ei halua, että tämä homma... Siis voihan tämän käyttää vaikka 2 tuntia, mutta se ei ole funktionaalinen sen kannalta, että mikä se ero sen ekan ja vikan välillä on. Tämmöisenkin prosessiin pelaajat väsyy aika nopeasti, jos tämä tehdään kunnolla. Niin se käytännössä meillä se tarkoittaa esimerkiksi, että tämä tapahtuu vaan pelaajahahmojen kanssa. Avustajat jää siitä ulos. Ja tosi moni avustaja varmasti haluaisi saada palautetta siitä, miten se rooli meni. Olla osa sitä yhteisöä, koska nyt siitä tulee vähän semmoinen karu jako, että on se sisäpiiri ja sitten on se ulkopiiri. Ja se ei ole, niin kuin, se ei ole mitenkään optimaalista. Mutta osittain tähän on siis, syynä on siis ajan rajallisuus. Toinen on se, että avustajat ei ole välttämättä paikalla loppubriefissä. Ne on vetänyt 1,5 tunnin kohtauksen 6 tuntia aikaisemmin. Ei ole tulossa edes paikalle sinne. Ne on saunassa jo siinä vaiheessa. Toinen on sitten se, että avustajat on pääsääntöisesti kohtauksissa, jos on aika vähän hahmoja paikalla, jolloin suurin osa pelaajista ei ole nähnyt niitä avustajia ollenkaan. Jolloin se pelaajien määrä, jotka pystyisi antamaan sille avustajalle sitä palautetta ja kommentteja, ne on hyvin pieni, jolloin se on tehotonta ajankäyttöä plus niin kuin se on vaan mahdollista. Vähän me ollaan yritetty jotain paikata sillä, että me kehotetaan pelaajia kertomaan se niille avustajille, menee juttelemaan niille, sanoo, että kiitos ja näin poispäin. Erikseen kehotetaan siihen ja ohjataan tavallaan sitä sosiaalista niin kuin, prosessia siihenkin, että se ei olisi niin pelaajahahmo keskeistä. Siinä se, miten me tehdään jälkipuinti. Vaihtoehtoisia tapoja varmaan 1 000 000 ja niistä tosiaan huomenna tulee lisää. Onko kommentteja tähän väliin, kysymyksiä? Kuvasta sanon vaan, että
nurkassa ei itke pelaaja off-game, vaan in-game, eli tämä on ihan in-game-kuva, eli kaikki hyvin siinä. Tämä oli ehkä onnistuneen jälkipuintikuva. Okei, esitelmämme viimeinen setti koskee pelinjohdon palautetta. Palaute ihan missä tahansa asiassa, mitä me tehdään, on tärkeää ja se on edellytys sille, että voidaan kehittyä. Palautetta voi antaa itselleen ja sitä voi antaa muille. Yleensä peleissä pelinjohto pyytää pelaajilta palautetta ja yleensä pelaajat antaa sitä hyvin huonosti. Tämä on siis valtava epäkohta meidän mielestä. Tästä seuraa se, että pelinjohto ei pysty kehittymään pelin järjestäjinä. Ne ei tiedä niistä virheistä, mitä pelissä on tapahtunut. Ne ei pysty kehittämään niiden pelin järjestämistapaa, koska ne ei tiedä, mikä meni pieleen. Seuraa myös äärimmäisen turhauttava tyhjiö. Eli ilman vastakaikua nämä kaikki pelit, kaikki vaiva, puff, ne katoaa vaan jonnekin. Ne ei meni sinne ja koskaan niistä ei enää kuulla mitään. Mitään ei jää siis jäljelle. Palautetta pitää antaa ja se kuuluu osaksi jokaista peliprojektia meidän mielestä. Pelin järjestäminen on taito, mutta myös pelaaminen on taito. Ja koska pelin järjestäminen ei ole asiakaspalvelua, vaan yhdessä luomista, niin siitä voi antaa palautetta myös pelaajille. Eli pelaajille voi antaa palautetta siitä, miten ne pelaa. Me keskitytään tässä osiossa nyt siis siihen, että pelinjohto antaa palautetta pelaajilleen. Ja toinen tapa on siis myös se, että toiset pelaajat antaa palautetta kanssapelaajilleen. Ekaksi tässä on pari esimerkkiä siitä, miten, tai minkälaista palautetta me annettiin Stifloissa. Me lähetetään kaikille sähköpostilistalle yleispalaute. Siinä voi olla esimerkiksi tämmöisiä asioita, eli aikataulut. Maksettiinko maksut ajoissa? Oltiinko kaikki alkubriefissä ajoissa vai ei? Yksi tämmöinen palaute ykköspelistä oli, että meidän näkökulmasta pelaajat tarttu kohtauksiin aika huonosti, ja sitten oli vaarana se, että avustajat on tullut paikalle turhaan, ja kohtaus ei toteudu. Toinen esimerkki ykköspelin palautteista oli, että ei saa blokata toisilta pelaajilta pelisisältöä tai proppeja, vaan kaikki pelissä oleva tavara on tarkoitettu kaikkien niin kuin kohtauksessa olijoiden käyttöön. Kakkospelin palautteesta yhteishengen kehittyminen, joka välittyi loppubriefissä, niin oli mahtavaa. Eli me annettiin siitä palautetta, että tämä on kehittynyt hienosti ja vaikuttaa tosi hyvältä. Aina ollaan annettu palautetta avustajien huippusuoriutumisesta, joka äsken tulikin jo esiin. Ollaan annettu palautetta siitä pelimaksuihin liittyvistä asioista, eli mitä pelimaksulla saa, kun tämä on jäänyt vähän epäselväksi. Ja ollaan annettu palautetta siitä, että pelaajien täytyy noudattaa avustajien antamia metaohjeita paremmin. Tässä oli joitakin meidän palauteesimerkkejä. Mitä hyviä puolia sitten on siinä, että annetaan palautetta? Mitä pelaajat esimerkiksi siitä saa? No ensinnäkin pelin käytännöt konkretisoituu. Pelaaja voi tajuta, että ahaa, että niin kuin tätä haettiin ja mä olin vähän tuolla. Eli jatkossa mä voin mennä vähän tohon suuntaan. Ja pelinjohdon tärkeinä pitämät asiat konkretisoituu selvemmin. Esimerkiksi, että oltiinko vaikka oikeassa pelityylissä. Ja pelaaja voi saada tämän pelinjohdon palautteen avulla perspektiiviä siihen omaan pelaamiseen. Eli se, mitä tapahtui pelissä ja se, mitä hän itse teki pelissä, asettuukin osaksi sitä suurta kokonaisuutta. Se voi olla huomattavasti helpompi hahmottaa se oma toiminta, muiden toiminta ja se, mitä ehkä kannattaisi tehdä tai menikö joku pieleen tai vähän vinoon. Pelinjohdon visio myös välittyy pelaajille palautteen kautta, esimerkiksi tyylilajissa, genressä. Ja pelityyliä siis voidaan ohjailla palautteen kautta haluttuun suuntaan, eli rohkaista tiettyjä asioita. Tämä kohtaus oli tosi magea, koska se toteutui nimenomaan sitä pelityyliä ja genreä, jota me halutaan. Tai sitten, että tämä nyt meni vähän väärään suuntaan, että voisitte ohjata sitä ehkä enemmän tähän suuntaan. Ja toisaalta pelinjohdon palaute on myös vastausta pelaajien palautteeseen. Eli kun pelaajat antaa meille palautetta, niin me voidaan omassa palautteessamme ottaa se esiin. Eli esimerkiksi toi raha-asia. Me oli kaksi pelaajaa, joiden mielestä he ei ollut ehkä saaneet pelistä niin kuin rahoilleen vastinetta. Ja sitten no tästä aiheesta voisi pitää oman kaksituntisen esitelmänsä, mutta tämä oli meidän mielestä niin kuin relevantti kysymys ja kiinnostavaa, pohdittavaa. Ja me avattiin vähän sitä, miten me nähdään niin kuin pelimaksu tässä pelissä. Luonnollisesti, kun annetaan palautetta, niin siinä on myös ongelmia. Se tulee siinä vaiheessa, kun pitäisi kritisoida jotakuta, koska siitä voi tulla paha mieli.
Tärkeää on varmaan se, että miten ne asiat sanotaan. Eli keskitytään niin kuin rakentavuuksiin, tai siis ollaan rakentavia ja keskitytään vahvuuksiin, eikä tylytetä ketään, vaan sen sijaan mietitään, että miten tämän olisi voinut tehdä toisin. Eli esimerkiksi ykköspelin jälkeen mä chattailin yhden pelaajan kanssa, joka oli tehnyt semmoisen ratkaisun, jota me ei oltu odotettu, ja joka pelaajien näkökulmasta ehkä oli siistiä peliä, ja siis olikin, mutta meidän mielestä se ehkä vähän blokkas. Ja pelaaja sanoi, että se oli siistiä, että en mä niinku kadu. Ja mä sanoin, että ei tarkoitus olekaan se, että me saataisiin teidät katumaan, vaan lähinnä, että näkisi sen jostain toisesta näkökulmasta. Että miten se laajemmassa mittakaavassa se tietynlainen peliratkaisu vaikutti koko peliin, esimerkiksi pelin aikatauluihin ja muiden pelaajien peliin. Eli ei haukuta ketään. Ongelma on myös se, että pelinjohtaja ei mitenkään näe kaikkien suoritusta, varsinkaan kaupunkipelissä. Se on täysin mahdotonta. Eli tämän takia se pelaajien palaute toisilleen on äärimmäisen tärkeää. Ja sitä tietysti koskee nämä samat asiat. Pelinjohtoista ei voi olla valvomassa sitä, että millä tavalla pelaaja X antaa pelaajalle Y-palautetta, eli luotetaan vaan sosiaaliseen silmään ja käytöstapoihin. Sitten kolmas ongelma on se, että mikä on hyvää pelaamista. Tämäkin olisi oman esitelmänsä aihe. Hyvä pelaaminenhan siis ei välttämättä näy päälle päin. En mene tähän nyt sen tarkemmin, mutta tätä voi miettiä sen palautteen yhteydessä. Näiden ongelmien takia me ollaan toistaiseksi pysytelty tässä yhteispalautteessa. Me ei nosteta ketään yksittäistä pelaajaa sieltä esiin, ei hyvässä eikä pahassa. Mutta pelaaja saattaa tunnistaa itsensä kyllä tekstistä. Toistaiseksi ei ole myöskään tullut sellaista tilannetta, että joku olisi käyttäytynyt esimerkiksi sillä tavalla, että se olisi vaatinut meiltä tämmöistä esiin nostamista. Tämä olisi nimenomaan yksi tämmöinen potentiaalinen vaikea palautteenannon tilanne. Eli joku toinen pelaaja kokee toisen käytöksen esimerkiksi niin huonoksi tai pelaamisen niin jotenkin huonoksi, että haluaa pelinjohtajan siihen väliin selvittämään ja antamaan palautetta sille toiselle pelaajalle, koska itse ei ehkä halua tai uskalla. Tässä tulee esiin se kysymys, että milloin pelinjohtajan puuttumista ja tämmöistä kriittistä palautetta tarvitaan. Milloin voidaan olettaa, että pelaajat aikuisina ihmisinä keskenään sopii tämän asian? Ja milloin pitää tulla sitten tämmöisenä auktoriteettina väliin? Se on hyvä kysymys, ja meille tämä palautteenantojärjestelmä on vielä, meillä on kaksi peliä tätä nyt kokeiltu, ja se on meille aika uusi, ja mä toivon, että se jatkossa kehittyy, ja me saadaan siihen parempia toteuttamismalleja, ja saadaan tästä palautteesta myös palautetta. Eli siellä on sitten palautteen palautetta meidän Facebook-ryhmässä välillä. Se luo keskustelua ja se on erittäin hyvä. Tässä kuvassa löytyy ruumiskylpy ammeesta. Joo, ja siis niin kuin nyt tuosta puheesta, niin toi oli just sitä pelin johtamista, sosiaalista vaikuttamista, ja palaute on siinä kaikkein yksi niistä keskeisimmistä työkaluista. Ja se on niin kuin sitä kautta helppoa, että se on luonteva osa sitä pelaamista. Ja sitä kautta sit pystyy tuomaan paljonkin erilaisia asioita ja korostamaan, että mikä on tärkeää, mikä on suotavaa, mikä ei ole suotavaa osana sitä palauteprosessia. Meillä on nyt 13 minuuttia, ei kun 8 minuuttia aikaa vaikkapa kysymyksille. Laita meidän loppukuva vielä. Loppukuva. Suuria tunteita seurahuoneella. Ja lääkäri siis. Viikin kanssa. Lääkärillä ei ollut suuria tunteita. Kysykää. Kommentoikaa. Antakaa palautetta. Sanokaa, niin, sanokaa no ainakin joku jotain siitä, miten te hoidatte omassa pelissänne. Niin, kertokaa, miten te olette näitä tehneet. Mä voin sanoa tässä näin. Mä pidin aamulla semmoisen viime viikolla kyhätyn, kun Jupen piti alun perin pitää se varpin järjestämisen perusteet hyvin niin kuin tiukan paketin 45 minuuttiin. Niin on hauska nähdä nyt, kun on katsonut tätä nyt tietty paljon, kun tässä on näitä työkaluja enemmänkin ja sitten vielä aikaisempia esityksiä, niin ihan samoja asioita, mutta sitten vaan mennään syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle
nyt viimeksi just aamulla juteltiin näistä sukupuoli- ja rooleista, ei välttämättä suoraan larpeissa ingamessa, mutta se, että kuinka se on nykyään, tuntuu, että larppaajat on porukkana semmoinen, että täältä löytyy aina ne, jotka on niin kuin kaikissa tämmöisissä suvaitsevaisuusasioissa jotenkin niin kuin aallonharjalla, niin sitten täytyy ottaa enemmän ja enemmän asioita, hienotunteisuutta huomioon myöskin järjestäjänä. Toki myös tässä voidaan puhua pelinjohtajan vallasta, mutta siis, ja sitten myöskin noissa muissa, niin et, en mä niinku, tavallaan mä en nähnyt tässä näin niinku, silleen, mä en nähnyt niinku, suoranaisesti mitään älyttömän uutta, se on vaan se eri aspektien avaaminen, ja se on kyllä hemmetin hyvä. En osaa silleen sanoa ihmeen. Mä oon tehnyt paljon tätä asiaa nyt, kun mä katson itse pelijärjestelmää, mä oon tehnyt paljon sitä tiedostamattani, sillä tavalla miettimättä sen enempää. Mä oon todennut, että tämä menee kaikkein sujuvammin näin, ja tämä toimii ilman eri puraa näin. Ja pelinjohtajana keskityn enemmän siihen, että mä luen pelaajia in ja off, mikä niiden energia on, onko niillä hyvä fiilis. Sen takia esimerkiksi en tykkää perinteistä debriefeistä ollenkaan, koska se syö hyvää fiilistä, syö energiaa. Tuo kehuminen varmaan on vähän erilainen, se taas lisää sitä energiaa. Ehkä, kenties kyllä. Mutta silleen on hauska huomata, että ei mä ollut ihan hakoteilla, kun mä kerroin pintapuolisesti asioita. Haluatko joku tämän hattu? Joo, no mä en ole teidän peleissä ollut, mutta Aten peleissä kyllä, niin voin sanoa, että hän on ihan oikeassa siinä, missä puhuu. Joku on miettinyt omia tekemisiään, se on ihan positiivista tässä harrastuksessa. Mulla tuli semmoinen, mä tykkään hirveän paljon keksiä näitä sanoja näille, mutta siis niin tässä mun mielestä on nimenomaan hirveän hyvä, voisi sanoa, että tämä on kollektivistista pelin tekemistä siihen, että suomalainen LARP-tyyli on ollut hirveän individualistis muun muassa siinä, että niin ihmisille oikeasti kirjoitetaan yksilölliset hahmot. Niin kuin sillä lailla väistämättä, niin mä en tiedä, tässä on, tai siis tiedän ihan tasan tarkkaan, että tämä on ainakin mulle paljon luonnollisempi, niin kuin mitä te olette tässä käynyt läpi. Tässä osallistutaan, tässä joudutaan tekemään paljon, mutta ne palkinnot on tietyllä tavalla paljon suuremmat, että niin kuin saa täyteläisemmän pelikokemuksen niin sanotusti. Tai ainakin minä kokisin, että saisin. Tuohon me kyllä pyritäänkin, että vaivaa joutuu näkemään, mutta sitten se tuloskin on siistimpi. Te olette selkeästi. Kyllä. Siis me oikeastaan pyritään siis siihen, että me yhdistettäisiin erilaisten niin kuin nämä kollektiiviset ja individuaaliset niin kuin tarpeet. Et jotkut jutut on niin kuin yksilöjuttu ja sitten on myös ne ryhmäprosessit. Että tavallaan jos keskittyy vain niihin toiseen niistä tai näin, niin sit saadaan suomalaiset ja ruotsalaiset larppitraditiot, mutta voisi vähän yhdistellä niitä. On tässä. Niin miten te olette ottaneet nämä kuvat pelin aikana siten, ettei se ole häirinnyt peliä? Meillä on valokuvaaja ollut paikalla joka pelissä. Hän tuli alkuperin mukaan tähän Neon-hämäräkampanjaan 2009, olisiko se ollut 4. vai 5. pelistä alkaen. On ollut mukana siitä asti, kehittynyt erinomaiseksi larppikuvaajaksi. Tuomas Puikkonen osaa olla näkymätön tiukoissakin tilanteissa siten, että pelaajat ei häiriinny ja saa ihmisistä esiin tämän kaltaisia hienovaraisia tunnetiloja, pystyy kuvaamaan myös actionia. Eli ulkopuoliset kuvaajat hoitaa meillä kuvaamisen. Ainoa ongelma siinä on se, että ne ei voi olla joka paikassa, tai siis Tuomas ei voi olla joka paikassa yhtä aikaa. Eli Suvilta nähtiin siinä yksi kulissien takainen kuva. Suvi oli viime pelissä kuvaamassa nimenomaan meidän tekemisiä, eli kulissien takaisia tekemisiä. Dokumentointi on äärimmäisen tärkeää. Pelaajana tiedätte, miten siistiä olisi, jos teistä olisi, tai kun teistä on siis kuvia mahtavissa pelitilanteissa. Ne säilyy ja niitä voi käyttää myöhemmin. Käyttäkää kuvaajaa. Mistä tuli mieleen, että tähän esitapaamiseen liittyen niin ja workshoppaukseen, niin me itse asiassa käytettiin valokuvaajaa siellä jo. Eli kun pelaajilla kuitenkin keskeisimpiä kysymyksiä siinä vaiheessa, kun ne valmistautuu peliin, on ikään kuin, miltä mä näytän, että toimiiko nämä propit, että niin kuin, onko mä nyt niin kuin cool ja silleen. Niin me haluttiin, että tämä vastaus hoidetaan niin kuin alta pois pari kuukautta ennen peliä. Eli sen esitapaamisessa niin saatiin niin kuin hahmopotretit ja niin kuin hyvä valokuva ja semmoinen old school valokuvaustausta ja näin.
ja sitten ne sinne kotisivuille. Pelaat tietää, että joo, tämä toimii. Sitten on aikaa keskittyä muuhun, kun ei tarvitse huolehtia siitä, että miltä mä näytän. Se on kuitenkin pelaajalle, se hahmo syntyy niin paljon sitä kautta, että se peilikuva, kun katsoo peiliin, niin se kertoo jotain erilaista. Kiitos teille, mahtavaa. Kiitos.